eläinten syöminen on luonnollista? Mun mielestä se, että me syödään eläimiä, on ihan täysin luonnollista. Mä en näe siinä mitään epäluonnollista. Mä ehkä näen, että se, miten eläimiä kasvatetaan, miten niitä on jalostettu. Että vaikka Suomessa broilerilinut elää kymmenien tuhansien lintujen, ei voisi puhua parvista, mutta semmoisista ne on niin tuotantohalleista ja ne on tosi sairaalloiseksi jalostettu, niin mä koen, että se on se epäluonnollinen, mutta itse niiden syöminen on luonnollista. Ja munkin mielestä niin evoluutio on tehnyt sen, että me syödään niin eläimiä ja sen takia tai niin liharuokaa ja kanaa ja muuta tällaista, niin siitä ei nyt pääse eroon. Että meidät on vähän niin kasvatettu siihen, että se on luonnollista, että syödään. Niin kai sitä ihminen on alun perin syönyt sitä, mitä on saatavilla, mitä ylipäänsä voi syödä, mitä ne on keksinyt käyttää ravinnoksi. Joskus on ollut aika, kun ei ole voinut valita, että mitä syö. Nykyään on vaihtoehtoja. Olen just tosta ihan samaa mieltä, että nimenomaan epäluonnollisissa olosuhteissa ne kasvaa ne eläimet. Toisaalta sama argumentti pätisi tietysti kasveihinkin, että ei sekään ole, että kloonataan hirveä määrä ja muunnellaan niitä kasveja niin ihan samalla tavalla tavallaan siinäkin sitten päätyy tavallaan samaan lopputulokseen, että tämä ei ole luonnollista, mutta mikäpä ihmisen rakentamassa maailmassa sitten loppupeleissä olisi luonnollista enää tässä vaiheessa. Ja vaikka lihansyönti, mä koen, että lihansyönti on luonnollista, niin silti mä en niin kuin näe, että se on välttämätöntä. Että me ei voida perustella asioiden luonnollisuudella sitä, että onko se niin kuin oikein. Esimerkiksi tappaminenkin on luonnollista, mutta silti me ei saada täällä tappaa toisiamme, eikä haluta. Että sillä luonnollisuudella ei voi perustella kaikkea, mitä me tehdään täällä maapallolla. Joo, mäkin hyväksyn tietysti sen, että niinku eläinten syömistä ihmiset syö eläimiä ja se tapahtuu täällä meillä luonnossa, niin siinä mielessä se on luonnollista, mutta halusin nyt tuoda tähän eriävän mielipiteen just tästä niinku tehotuotannon näkökulmasta, kun katsoo esimerkiksi sitä niinku ihan globaalisti sitä biomassaa, mitä meillä täällä on maaeläimiä, josta on niinku 4% on villieläimiä, 30% on meitä ihmisiä ja 65% on niitä eläimiä, joita me tuotetaan meille ruuaksi. Niin tämähän balanssi, tämä tasapainohan on niinku aivan täysin luonnoton. Et siinä ei ole niinku mitään luonnollista. Plus sitten tämä niinku, kuinka luonnottomissa elinoloissa nämä eläimet elää ja kuinka ne on jalostettu niinku luonnottomaksi, että ne ei edes pärjäisi luonnossa, jolloin ne niinku periaatteessa voisi sanoa, että ne ei osaa silloin niinku luontoa ja luonnollisuutta. Niin näiden pointtien perusteella mä päätin niinku sanoa tähän argumenttiin, että en ole samaa mieltä siitä, että se eläinten syöminen on luonnollista. Niin ja sitten just tuohon luonnollisuuteen, että se, että ihmiset metsästää, niin mä näen sen luonnollisempana kuin sen, että meillä on tuolla noi isot tuotantolaitokset, missä eläimet kärsii ja ei voi hyvin. Ja moni siinä vaiheessa, jos joutuisi metsästämään oman ruokansa, niin ei pystyisi siihen, koska silloin ne tietäisi sen tosiasiassa, että siellä joutuu tappaa ja näin. Niin se metsästäminen, se niin kuin, miten me tuotetaan niin kuin ihmisille ruokaa isoja määriä, tehotuotetaan, niin se on hyvin, hyvin kaukana luonnollisuudesta. Kyllähän se on semmoista lehmien viljelyä, tavallaan niin kuin vähän niin kuin samalla tavalla kuin peltoja viljellään, niin viljellään niitä lehmiä ja broilereita ja muita eläimiä, että niitä vaan niin kuin kasvatetaan ja ajatellaan sitä niin kuin semmoisena sieluttomana massana, mikä on tietysti tosi niin kuin synkkä ja dystooppinenkin maailmankuva tietyllä tavalla. Mutta tietysti mielessä niin kuin, mun mielestä se on myös huolestuttavaa, että hyvin harvoin niin kuin tullaan ajatelleeksi sitä, että kuin tavallaan niin kuin fucked up se on niin kuin
myös se, että on niin kuin esimerkiksi, no miettii vaikka tätä Suomen tilannetta, että meillä on lypsykarjatalous on niin kuin pohjoisessa ja sitten täällä etelässä meillä on tämä viljavat maat, missä viljellään. Ja sitten sitä lantaa, mitä sieltä pohjoisessa tulee, niin sitä ei hyödynnetä täällä etelässä, vaan niin kuin sen sijaan mieluummin ostetaan jostain keinotekoista lannoitetta, mikä suurimmaksi tuotetaan maakaasun avulla. Se on niin kuin tosi kestämätön se kuvio. Ja sitten toki se syötetään sitten vielä eläimille, mitkä sitten laitetaan lihoiksi, mutta se ei niin kuin poista sitä, että se koko systeemi on mun mielestä todella niin kuin outo tällä hetkellä, kun kuitenkin sitten taas niin tuommoisella pienellä kiertotaloustilalla, niin ei sinne tarvita kuin 2 lehmää, ja sillä lannalla pystyy jo todella ison niin kuin maapinta-alan niin kuin lannoittamaan. Et se optimaalisessa tapauksessa siinä olisi se ravinnekierto olisi niin kuin siinä pienessä kuviossa, ja sitten se eläinten määrä, mikä siellä olisi suhteellisen pieni esimerkiksi. Et niin kuin, mun mielestä siinä on niin kuin siinä kokonaisuus on niin kuin tosi niin kuin häiritsevä. Sitten on vielä nämä maataloustuet, mitä ei voida lakkauttaa lähinnä sen takia, että sitten jos ne lakkautetaan, niin sitten me ei pärjätä kilpailussa ikään kuin muiden maiden kanssa. Sitten meillä tuodaan tänne jostain Brasiliasta se liha. Et se on niin kuin tosi suuri globaali ongelma, missä niin kuin järjestelmä on niin kuin tosi jotenkin viallinen mun mielestä. Tai silleen niin kuin vinksahtanut. Joo, siis niinhän se onkin. Meidän ruoantuotanto tällä hetkellä on, niin kuin, se on ympäristölle huonoksi, luonnolle, myös me, niin kuin ihmistenkin kannalla, mitä ruokaa me tällä hetkellä tuotetaan, ei ole meidän terveyden kannalta kovin hyvä. Me nähtiin uusissa ravitsemussuosituksissa se. Ja mä ehkä palaisin vielä siihen niin kuin luonnollinen versus luonnottomuusargumenttiin, kun tosi usein ihmiset, tai ehkä mä oletan, että ihmiset tekee, ne välttämättä teen, että luonnollisuus on yhtä kuin eettinen, tai luonnollisuus yhtä kuin, että se on okei. Kun mä mietin taas, että vaikka syöpä on tosi luonnollinen asia, mutta syöpähoito ei ole. Mutta tarkoittaako se, että syöpähoito on huono asia, koska se on luonnoton? Että vähän niin kuin tässäkin se, että lihan syönti on luonnollinen, mitä mieltä mä olen, niin mun mielestä se ei silti ole niin kuin eettisesti kestävää mun näkökulmasta. Ja mä haluaisin nostaa tähän, vaikka me ollaan kokoonnuttu puhumaan lihan syömisestä, mutta maidon tuotanto on siihen niin kuin todella niin kuin tiiviissä linkissä. Ja erityisesti siinä mulla tulee tämä luonnollinen ja luonnottomuus, että niin kuin ihminen on ainoa nisäkäs, joka niin kuin juo maitoa A aikuisena ja vielä B toisen eläimen nännistä. Niin siinä erityisesti mulla korostuu se niin kuin luonnottomuus ja kuinka sitten taas tavallista ja normaalia ja normalisoitunut se on meidän yhteiskunnassa. Harvemmin varmaan nännistä kuitenkaan. Käy. Välikäden kautta. Aika monenkin, kun näitä prosessoidaan ja pastoroidaan. Mieti kuinka outoa se olisi, kun menisi juomaan suoraan sieltä nännistä. Ihmiset ajattelee, että se olisi niin kuin hullu, vaikka niin kuin käytännössä se on sitä. Sä juot sitä samaa nestettä. Ja onhan sekin luonnotonta, että siltä lehmältä viedään se vasikka lähes heti syntymän jälkeen pois. Kyllä. Niin kuin sanoit, niin kuin eläimen näkökulmasta. Se eläinhän ei taas niin kuin yksittäinen eläin niin hänen näkökulmasta, niin sehän ei niin kuin tiedä, että onko se niin kuin osa valtavaa tehotuotantoa, no tietysti jotenkin niin kuin elinympäristöstä vai sitten niin kuin pieni tilallinen tai kiertotaloustilan sisällä oleva, jos kumminkin samoja toimenpiteitä tehdään, niin se niin kuin havainnoi siinä mielessä ehkä niin kuin ympäristöön, mutta siinä mielessä niin kuin en näe niin kuin ihan täydellisenä ratkaisuna siis sitäkään niin kuin pientilaa ja kiertotaloustilaakaan niin kuin tästä. Kun mä se vähän riippuu myös, että mitä viljelee, tai siis mitä eläimiä pidetään. Että esimerkiksi sitten taas niin kun miettii jotain lampaita, niin ne on aika huolettomia ja pystyy oikeasti elämään aika huoletonta ja niin kuin mukavaakin elämää siinä niin kuin sillä alueella, missä, niin kuin, missä ne saa laiduntaa ja muuta. Et se on vähän täällä Suomessa niin kuin ehkä unohtunut. Ja sitten taas toisaalta tässäkin on sitten taas nämä globalismin tavallaan niin kuin haittapuolet, että sitten jossain Uudessa-Seelannissa, niin siellä on vielä mukavampaa lampailla ja siellä voidaan täysin niin kuin vuoden ympäri laiduntaa ulkona ja muuta ja näin, että se, ja sieltä tuodaan sitten taas niin kuin lampaalihaa tänne meille, mutta meillä olisi niin kuin periaatteessa niin kuin mahdollisuus hoitaa täällä kotoisamminkin sitä ja tosiaan sillä lannalla pystyisi sitten aika paljonkin peltopinta-alaa kuitenkin sitten taas niin kuin lannottaa. Näin. Tartun vaan nopeasti tuohon, että Uudessa-Seelannissa
mä en sanoisi, että lampailla on siellä paremmat oltavat, kun se on tunnettu, mutta oliko se sarkasmia? No ei se nyt varsinaisesti ollut sarkasmia eikä niin kuin sillä faktapohjainen heitto, se oli enemmänkin sitä, että siellä niin kuin se ympäristöhän on niin kuin satumaa tavallaan lampaalle, mutta se tietysti, miten siellä hoidetaan sitä asiaa, niin se on ihan eri asia. Että noudatetaanko siellä sitten tämmöisiä eettisiä, niin sehän on sitten taas tuottajasta kiinni. Joo, siellä on semmoinen niin toimenpide, mitä mä en pysty saamaan niin mielestä pois, on semmoinen mulesing-toimenpide, että siellä siis leikataan käytännössä häntä, että se on niin tuotannon kannalta helpompi siitä, että siellä ei tule mitään hygieniaongelmia, koska ne olosuhteet on mitä on, niin se on aika hirvittävää. Mutta ehkä mä nappaan siitä, että konsensus tulee ehkä siitä, että mä näen maisemakarjan, se mistä sä puhut, niin kuin, että siellä olisi vaikka lampaita, siellä olisi niin kuin maisema, niin kuin nautoja hoitamassa perinnebiotooppeja. Mutta ehkä siinä vaiheessa sit meillä eroaa, että sit kun mietitään, että pitääkö ne nyt teurastaa ja syödä, vai pitääkö niitä antaa olla, ja kuka hoitaa niitä. Niin, kyllä mä ehkä itse toivoisin tietysti, että eläimiä voitaisiin syödä sit vasta kun ne on vaikka niin kuin vanhoja, tai että siinä on niin kuin enää tavallaan se loppusuora jäljellä, niin sehän olisi niin kuin optimaalinen, niin kuin joskus on tehtykin. Et eläimet on tavallaan niin kuin pidetty niin kauan, kunnes ne sit alkaa niin kuin aika harva niin kuin oikeasti katsoo sen kuolevan lemmikkiinsä jonkun koirankaan niin kuin sitä viimeistä rämpimistä, vaan kyllä se sitten viedään suhteellisen ajoispiikille, koska ajatellaan, että se on eettistä, vaikka ihmisten kohdalla harvemmin kukaan ajattelee samoin, että sitten pidetään hengityskoneessa vielä ja muut hoitaa avanteiden kautta ja ulosteet ja kaikki tavallaan vielä letkuruokinnassa ja muuta. Mutta eläimien kohdalla hyvin harva ajattelee, että tämä on enää niin kuin inhimillistä pitää sitä tavallaan niin tarpeeksi aikaisessa vaiheessa, mutta siellä loppusuoralla niin se olisi mun mielestä eettinen vaihe tavallaan pistää se eläinlihoiksi. Siitä niin kuin luonnollisuudesta, että mä koen myös silleen, niin kuin, että sellainen niin kuin massatuotanto ja sellainen niin kuin tosi pienissä aitauksissa, että pidetään niin kuin lehmiä tai häkeissä tai kanoja, niin se ei ole mun mielestä myöskään niin kuin mitenkään luonnollista, että niin kuin tehdään epäeettisesti niin kuin ruokaa tonne lihatiskeille ja muuta tällaista, että siihen pitäisi niin kuin, tällaisen näkökulman halusin niin itse sanoa, että en pidä sitä niin kuin luonnollisena sellaista massatuotantoa, mutta koen, että kuitenkin niin kuin lihaa syödään ja sitä on niin kuin kauan niin kuin syöty ja pidetty sillä tavalla niin kuin luonnollisena. Joo, me ollaan varmaan aika pitkälti samaa mieltä, että niin tämmöinen tehotuotanto, miten me se mielletään, niin se ei ole niin kuin hyväksyttävää missään mielessä. Että eikä tuossa tule semmoinen niin kuin skaalautuvuusongelma, että jos sitten niin kuin eläimet eläisi tämmöisellä niin kuin laiduntavia ja niin kuin eläisi pitkäänkin ja niitä yksinkertaisesti olisi silloin vähemmän, koska ne vaatisi tietysti paljon enemmän tilaa, jos kaikki lauduntaisi, niin sekin tietysti johtaisi siihen, että lihansyömistä pitäisi dramaattisesti vähentää, jotta niin kuin muuten meillä niin kuin loppuisi maapinta-ala, jos jokainen eläin sitten laiduntaisi vapaasti. Ja kyllä mä oon sitä mieltä, että lihan pitäisi ehdottomasti olla luksustuote. Että se, niin kun, se olisi mun mielestä kaikin puolin oikein. Että niin sitä voisi syödä jonkin verran, mutta mun mielestä se on niin kuin tässä mittakaavassa, mitä sitä tällä hetkellä syödään ja mätetään, niin se on niin kuin aika silleen jotenkin ei ok. Ja sit katsoisin myös niin kuin tämmöisiin muihin proteiinilähteisiin, niin kuin siinä tavallaan siinä lihatuotannossakin. Esimerkiksi niin kuin tämä hyönteispuoli esimerkiksi. Että miksei jotain mustasotilaskärpäsen toukkia tai muuta niin kuin kasvateta enemmän tai miksi sitä ei tueta niin kuin valtion tai yhteiskunnan tasolta. Niin kuin tällaisia, että miksi ne maataloustuet menee vaan niin kuin tolle vanha-aikaiselle tavallaan niin kuin ruoantuotantomalleille, jotka sitten niin kuin useimpien varmaan suomalaistenkin mielestä tällä hetkellä alkaa olla niin kuin siinä eettisyyden rajoilla tai jopa monien mielestä yli, mutta siis niin kuin monet, jotka syö lihaa, niin myös ajattelee, että ollaan vähintään siellä niin kuin rajalla tai sitten ei edes ajatella asiaa tavallaan.
Mä sanon vaan lyhyesti, että ehkä siinä tulee taas se, että miksei syödä sitä kasvipohjaista ruokaa suoraan, kun ei ne hyönteisetkään pyhällä hengellä elää, niin nekin syö jotain. Niin se tehokkuuskysymys tulee silloinkin esille. Niin, no siinä itse asiassa on, no just tämä mainitsemani mustasotilaskärpänen, niin niiden toukat on sellaisia, että nehän olisi niin kuin loistavia jätehuollosta, ne syö melkein mitä tahansa ja lopputuotteena tulee proteiinia, että niin kuin se niin kuin ratkaisisi monta muutakin ongelmaa, jos tavallaan sitä tuettaisiin. Mutta sitten meillä on tietynlaisia lainsäädännöllisiä juttuja, minkä takia niille ei voida syöttää mitä tahansa. Eli kukaan ei varmaan halua niin kuin pelkkää jätettä niin kuin syöneen niin kuin toukan lihaa niin kuin jonnekin jauheeksi johonkin safkoihin joukkoon. Mutta ehkä semmoinenkin aika vielä tulee. Ja sit, niin kuin nythän nämä pystyy tämmöisiä teollisuuden sivuvirtoja hyödyntämään esimerkiksi niin kuin jotain jyvien kuoria ja tämän kaltaisia, niin kuin, mitä niin kuin jää joka tapauksessa, mutta on silti ikään kuin puhdasta tavaraa, niin semmoisilla niitä ruokitaan tällä hetkellä. Tätä siis on, tämä on tulossa, mutta... Joo, mäkin näin uutisista, että on niin isoja investointeja tehty, mutta kyllä mä nostan esiin, että siitäkin on yhä enemmän tutkimustietoa, että se toukkakin, se kokee kipua. Ja sitten kun niitä puhutaan niin kuin miljardeista ja sadoista miljardeista, mitä siinä NS viljellään, niin mä näen senkin valtavana, niin kuin aivan niin kuin dramaattisena hyvinvointiongelmana. Niin, kipu on mielenkiintoinen käsite sillä lailla, että sekin, niin kuin, että mitä esimerkiksi kipu sitten tarkoittaa niin kuin minkäkinlaiselle eliölle, niin siitähän meidän on vaikea sanoa yhtään mitään. Että miltä se kuuluu elämään. Nainen tuntee synnyttäessä kipua ja se kuuluu niin kuin, tavallaan elämän kaareen tavallaan. Niin kuin. Mä oon Sako Samuli Koivulahti ja oon yrittäjä Turusta. On semmoinen sisältömarkkinointia tekevä yritys ja äänitysstudio, missä sitten äänitellään artistien ja biisintekijöiden kanssa matskua. Mua ei ole lapsena kasvatettu kasvissyöjäksi, niin sitten ruokavalio on se, mikä sattuu olemaan. On etuoikeutettua elää vegaaniruokavaliolla? Haluatko aloittaa? Aloita sä. Okay. Mä ajattelen ehkä, että vegaaniksi ryhtyminen on yhtä etuoikeutettu vaikka asia kuin terveellisemmin syöminen. Et siinä pitää tapahtua se muutos ja yleensä kun muutos tapahtuu, niin se tarkoittaa, että sun pitää olla elämäntilanne sellainen, että sulla on vapaa-aika ja resursseja tehdä se muutos. Ja myös semmoinen, että sulla ei ole vaikka syömishäiriö tai sä oot vakavasti masentunut, niin se voi olla haastavampaa. Ja siksi mä koen, että vaikka mä oon ollut etuoikeutettu, että mulla ei ole ollut tämmöistä haastetta, mä pystyn aika helposti siirtymään 3 kuukaudessa käytännössä sekasyöjästä vegaaniksi. Mut samaan aikaan ei ne tavallaan ole ristiriidassa, että vaikka masentunut ihminen voi olla vegaani, että se ei tarkoita sitä. Kyllä. Joo, mä ajattelen, että tietty määrä tietotaitoa siihen niin kuin esimerkiksi vaaditaan väkisin. Sun pitää osata koostaa tavallaan se täys aminohappokoostumus ja muuta, että se ei käy ihan silleen niin, että jos olet täysin niin kuin kouluttamaton ihminen, joka ei tiedä ravitsemuksesta yhtään mitään ja sitten mahdollisesti vielä olet vaikka taloudellisesti semmoisessa jamassa, että sä et pysty valitsemaan, mitä sä syöt, tai sä olet jossain semmoisessa, no vaikka laitoksessa, että sä voi päättää jossain laitoksessa, missä sulle valmistetaan ruokaa, niin no Suomessa sä voit ilmoittaa, että mä oon kasvissyöjä, se hoituu, mutta tämä ei ole sama tilanne esimerkiksi kaikissa maissa, eli kyllä sun täytyy olla jollakin tavalla etuoikeutetussa asemassa, että sä pystyt niin kun olemaan kasvissyöjä ja elämän kasvissyöjänä silleen ainakin niin kuin optimaalisesti. No mulla nousee tässä ensimmäisenä esiin se kustannuskysymys, että paljon
niin kuin väitetään, että vegaaniruoka on kalliimpaa kuin, liharuoka, mutta sehän ei pidä paikkansa, jos me lähdetään ostaa esimerkiksi erilaisia papuja tai linssejä kaupasta, ne on tosi halpoja. Niiden kilohinta on tosi pieni, mutta sitten on eri asia, jos joka aterialla syö esim. Beyond Meatia, koska siellä on se brändi taustalla ja siitä tulee oma lisänsä siihen tuotteeseen. Niin mä oon itse jopa huomannut, että vegaaniruoka, jos vähän miettii, että mitä sieltä kaupasta ottaa, niin on jopa halvempaa kuin, liharuoka tai sekasyöjän ruuat, mitä kaupasta ostaa. Joo, mulle tuo etuoikeutettu tuntuu, että niin kuin aika hassulta, koska kun mennään vaan pari vuosikymmentä taaksepäin, niin se liharuoka oli se, niin kuin säkin sanoit äsken, niin se luksus ja vain viikonloppuisin. Se oli se, niin kuin se harvinaisuus ja sitten se perusruoka oli perunaa ja muuta kasviproteiinia ja kasviruokaa. Et siinä mielessä tämä tuntuu hassulta, että se on jotenkin kääntynyt siihen, että se vegaaniruoka olisi yhtäkkiä se etuoikeutettu tässä niin kuin muutaman vuosikymmenen aikana. Totta kai siellä niin kuin lihateollisuuden propagandakoneisto on tämän niin kuin jyrännyt läpi, että se on normalisoitunut, että se liha on se normaali. Vaikka ihan vähän aikaa sitten, verrattain vähän aikaa sitten se ei ollutkaan näin. Mun mielestä sille etuoikeutettu on vähän sille jännä sana. Tai silleen, niin kuin, että mun mielestä niin kuin kaikki saa mun mielestä syödä vähän niin kuin mitä ne haluaa, mitä ne kokee. Että se, että niin vegaani olisi niin kuin etuoikeutettu ihminen. Ehkä silleen niin kuin, tulevaisuuden kannalta, kun puhutaan kuitenkin niin kuin ilmastonmuutoksesta, niin ne, jotka niin kuin on tottunut ehkä syömään niin kuin vegaaniruokaa jo niin kuin nyt varhaisessa vaiheessa, niin on siinä mielessä ehkä etuoikeutettuja niin kuin tulevaisuudessa sit, niin kuin, että joidenkin lihansyöjien, jotka syö vaikka vaan lihaa, että ne ei oikein niin kuin tykkää ollenkaan mistään kasvisruuista tai jostain muista, niin heidän on ehkä vaikeampi niin kuin sillä tavalla tulla siihen vegaanijuttuun mukaan, kun koko ajan niin kuin kuitenkin puhutaan siitä, että niin kuin pitäisi painottaa kasvisruokaa ja sitä kun painotetaan myös koulussa ja muussa tällaisessa, niin ehkä siinä mielessä he on etuoikeutettuja, mutta mun mielestä niin kuin kaikki pitäisi saada syödä mitä haluaa. Niin, että vähän niin kuin sen muutoksen tehneet, niin niille se tuleva muutos ei näe sitä uhkana välttämättä. Niin, tai ei ole niin sellainen niin kuin iso muutos ehkä sillä tavalla. Mä ajattelen tuoda myös ehkä tässä sen näkökulman, että me mietitään, että eläinten, joita me ihmiset syömme ja sitten meidän ihmisten välillä, että kumpi on etuoikeutettu siinä tavallaan, niin sitä ei voi edes verrata. Että me vaan käytännössä teemme lain niin kuin piirissä sen, mitä me haluamme. Ja myös kaikki tämmöiset lailliset toimenpiteet, niin kuin kivesten leikkaaminen possuilla ja kaikki tämmöiset, niin siinä ei voi puhua etuoikeudesta enää. Ja sitten mulla tuli tuosta ajatus, kun tässä sanottiin äsken, että just, että kaikille ei ole sitä tietoa niistä aminohapoista, niin meillä on kaikilla kyllä pääsy internettiin ja sieltä löytyy hyvin helposti niin kuin ravitsemukseen liittyvää tietoa. Tämä on tämmöinen, että tieto on nykyään kaikkien saatavilla. On varmasti täällä Suomessa aika pitkälti tilanne toinen, mutta aika monessa muussa maassa on hitusen hankalampi päästä edes internettiin. Meillä on niin kuin, me ollaan etuoikeutetussa asemassa siinä, että meillä on jopa niin kuin näin laaja tämä kattava tämä tietoverkko, että me voidaan olettaa, että jokaisella on pääsy tavallaan. Joo, esimerkiksi nyt kun tuli uudet ravitsemussuositukset, niin niistähän viestittiin laajasti ja hyvin, mutta sittenhän tulee se vastaan, että uskotaanko niitä, että uskotaanko sitä tutkittua tietoa vai koetaanko sitä diskreditoida kaikin mahdollisen keinoin, vaikka ne henkilöt, ketkä on tehnyt sitä itse tutkimusta ja niitä on tuotu siihen ravitsemussuosituksiin, niin heitäkin vastaan tuli niinku hyökkäyksiä ja koetettiin niinku saattaa heidät naurunalaiseksi. Et mennään niinku aika pitkiä loikkia siihen, että saataisiin niinku tämä tutkittu tieto kumottua. Et sitä voisi niinku toivoa täällä meillä yhteiskunnassa, suomalaisessa yhteiskunnassa, että pidetään se usko siihen tutkittuun tietoon ja oikeasti niinku uskottaisiin sitä. Eikä niinku koettaisi kaikki mahdolliset porsareet löytää, mitä ikinä voi vaan löytää siitä. Tuohonkin, kun sä sanoit siitä tavallaan 100 vuotta sitten, niin se ruoka oli niin kuin pääsääntöisesti kasvispainotteista. Mutta 100 vuotta sitten myös ihmiset kuoli niin kuin oikeasti kaiken näköisiä ravintopuutoksia ja muihin. Eli tavallaan se ruoka on usein ollut hyvin yksipuolista, jotain perunaa ja porkkanaa, mitä on sitten niin kuin kiskottu. Ja keripukki oli itse asiassa ennen niin kuin
perunan tulo mun käsittääkseni, on puolittain arvaus, mutta siis niin mun käsittääkseni keripukki oli oikeasti iso ongelma ennen kuin ruvettiin syömään perunaa. Siinä on kuitenkin sit sen verran C-vitamiinia ja näin poispäin. Niin kyllähän nämä niin tieto siitä ravitsemuksesta, niin se toki lisää tuskaa, mutta sitten se myös niin mahdollistaa sitä, että kyllä se niin tiedon myötä sitten niin voidaan yhä tarkemmin valita, mitä me syödään ja pystytään tekemään parempia päätöksiä. Ja se on niin ihan kansanterveydellinen asia myöskin. Se on tavallaan niin kuin myös kaksiteräinen miekka, että nyt keripukki ei ole meille ongelma, mutta sydän- ja verisuonisairaudet on, mitä niin kuin yritetään nyt ravitsemussuosituksella lieventää näitä niin kuin kansanterveydellisiä ongelmia. Mutta sitten mä ajattelin, sä sanoit aikaisemmin siitä, että me olemme täällä Suomessa varsin etuoikeutettuja, mutta muissa välttämättä ei ole 50-50, vähän on samaa mieltä. Ja samalla mulle tulee mieleen, että ehkä ei pidä vähätellä ihmisten kykyä tehdä muutosta tai tietää muissa maissa, koska missään ei syödä niin paljon lihaa tai maitoa kuin, länsimaissa. Et niin kuin muuallahan on paljon kasvipainotteisemmin. Et kun menee myös muihin maihin käymään, niin linssit, pavut on paljon suuremmassa roolissa kuin suomalaisilla täällä. On paljon myös viljoja, mistä suomalaiset ei välttämättä ei ole tottunut syömään. Ja ylipäätään vaikka sellainen suomalainen vilja kuin ohra. Me ei edes kauheasti syödä sitä täällä. Tai joku bataatti tai joku sellainen, esimerkiksi kun kaikki bataattiranskalaisesti muut tällaiset tuli tänne, niin se oli niinku wow, oh my god, mutta sitten esimerkiksi Aasiassa on ollut niinku tosi iso juttu ja kaikki jotain nuudeleitakin tehdään niinku bataatista. Niin, Eli me voidaan tosi paljon ottaa niinku inspiraatiota tuolta maailmalta. Välillä tuntuu, että meillä on vain just perinteet ja tämmöinen, se on niin identiteetissä kiinni siis se syöminen identiteetissä kiinni, niin sitten tuntuu, että se jumittaa täällä tosi paljon, että me ei pystytä niinku avautumaan niille muille ruoka-aineille tai näin. Et mä oon kohdannut paljon tällaista. Kyllä se ruokakulttuuri siis näyttelee ihan hirveän suurta osaa. Ja sitten tavallaan siihen just on niinku se, jos tämä kaksiteräinen miekka on niinku hyvin sanottu, koska silloin kun sulla on pääsy kaikkeen mahdolliseen tietoon, niin sä pystyt myös etsimään sieltä niinku selitykset ihan mille tahansa tavallaan niinku asialle, minkä sä haluat olevan näin, niin sä löydät sieltä kyllä perustelut myös, jos johdonmukaisesti lähtee vaan etsimään. Mutta sitten taas jos miettii tällaista jotain yhteiskuntaa, missä vaikka se pääsy tietoon on rajoitetumpi, niin siellä pystyy myös paljon nopeammin tekemään niitä muutoksia, vaikka suoraan siihen ruokakulttuuriin. Eli jos vaikka valtion taholta tulee niin kuin voimakkaasti tai miten Suomessa on joskus aikanaan tehty sitä maitopropagandaa, mitä edelleen on tietysti mielessä, niin kyllähän se vaikutus on tosi suuri, kun siellä on niin kuin koulun käytävät täynnä kaikkea valiomerkkiä siellä. Kiva, kun sä nostit tänne esiin. Mä oon täsmälleen samaa mieltä, että se on niinku yksi niinku suomalaisen markkinointiviestinnän niinku tehokkaimpia ja onnistuneempia niinku tekoja valion maitopropaganda, kuinka me ajatellaan, että se on niinku täysin normaalia juoda näin paljon maitoa. Mä nostaisin ykköseksi ehkä broilerituotannon markkinoinnin, koska vielä 60-luvulla kukaan ei syönyt broilereita, kun munia kanat ja lihaksi kasvatettavat kanarodut oli niin kuin sitkeätä lihaa ja epämiellyttävää. Sitten broileri tuotiin Suomeen ja nyt yhtäkkiä sitä syödään niin kuin eniten kaikista eläinproteiineista. Jopa joulupöydässä. Syökää kanaa. niin. Mä oon Jussi, mä teen päivätyökseni markkinointiviestintää ja sit mä oon mukana muutamassa eläinoikeusjärjestössä, Eläinoikeusakatemiassa ja Suomen eläinoikeusjuristeissa. No, ekaksi mä aloin syömään kasvispainotteisesti, kun mä tutustuin enemmän niin kuin eläinteollisuuden vaikutukseen ilmastokatastrofin kiihtymiseen. Sitten se vahvistui, kun mä opiskelin vähän, että mitä liha tekee omalle terveydelle. Mutta se viimeinen niitti oli, kun mä tutustuin siihen, että miten eläimiä kohdellaan eläinteollisuuden pauloissa. Ja se sai mut lopulta päättämään, että mä ryhdyin vegaaniksi. No ehkä ennen kaikkea sen, että mä toisin myös näihin keskusteluihin sitä eläimen näkökulmaa. Että nehän ei pääse missään vaiheessa niin kuin ääneen. Niin jos joku puhuisi joskus eläinten puolesta, niin mä arvostan aina sitä ja koitan olla vaikka tässäkin keskustelussa sitten eläimen äänensaattaja. Näen mahdollisena, että siirryn toiselle puolelle joskus tulevaisuudessa. Onko mä yksin tässä? Okei, joo. Siis
No periaatteessa teknologia kehittyy, ruoantuotanto kehittyy, maailma kehittyy ja maailmatilanne myös muuttuu. Eli tavallaan niin kuin voi tulla semmoisia virtauksia, minkä takia tulee semmoinen olo, että on pakko. Tai sitten voi ihan hyvin olla, että tulevaisuudessa on jotain niin hyvän makuisia vegaanituotteita, että ne vaan niin kuin vie mennessään. Mistä mä voin tietää, mikä tilanne on esimerkiksi 20 vuoden kuluttua tai ehkä 40 vuoden kuluttua, kun mä oon jossain vanhainkodissa, niin voi olla, että lihansyönti on kielletty siihen mennessä. Mistä voin tietää? Ihan hyvin voi olla, että julkisissa laitoksissa ei ylipäänsä tarjoilla lihaa, vaikka muuten tarjoiltaisiin. Kaikki tällaiset skenaariot on mun mielestä ihan hyvin niin kuin mahdollisia. No mä tykkäsin tuosta sun puheenvuorosta silleen, niin että me ei tiedetä ollenkaan niin mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Että just että jos kaikki nämä kasvisruuat, vegaaniruuat, niin kuin, kaikki kehittyy koko ajan, tulee uusia innovaatioita, tulee uusia makuja, tulee kaiken maailman ja sitten toki sekin, että joskus sä et voi niinku itse päättää siitä, mitä sä syöt esimerkiksi just niinku vanhainkodissa. Mutta se, miksi mä en ehkä koe niinku tällä hetkellä just esimerkiksi, tai en tiedä tulevaisuudesta, niin sen takia koen, että ehkä en voi niinku suoraan niinku vegaaniksi muuttua kokonaan just sen takia, koska olen just pienestä pitäen vähän niinku pakolla syönyt vaan sitä kasvisruokaa, niin koen nyt sitten, että haluan nauttia siitä siihen asti ja syödä sitä sillä tavalla, niin kuin, sitten miten nyt mahdollista lihaa. Ja sillä ehkä monipuolisesti syödä. Mun tuli mieleen, että mä hämmennän pakkaa tässä, kun veganismin virallinen määritelmä on, että välttää aiheuttamasta eläimille kärsimystä niin pitkälle kuin mahdollista, niin jos se on terveyssyyt, miksi joutuu syömään lihaa, niin on kysymysmerkki, että täyttääkö se veganismi määritelmä. Mulla ehkä se, että jotta mä siirtyisin takaisin sekasyöjäksi, niin pitäisi tulla joku tutkimustieto, että eläimet ei koe mitään kipua tai niillä ei ole aivoja tai kipureseptoreita, mitä mä en näe niin kuin mahdollisena. Ja tietenkin, jos mutta tietenkin toisaalta voi tapahtua näin, että mulle tulee joku sairaus ja vaikkapa vatsa ei sulata yhtäkkiä mitään, mitä mä oon tottunut syömään ja tulee joku tosi harvinainen keissi, niin totta kai, niin kuin, jotta minä selviän, niin joutuisin niin kuin tekemään sen, että söisin mitä liian, niin kuin silloin vaikkapa lääkärit ja ravitsemusasiantuntijat sanoo, että pysyisi hengissä. Ja kyllä silleen niin kuin mäkin varmaan niin kuin voisin päätyä ihan suoraan vegaaniksi. En mä voi niin kuin, perustella mun allergiallani sitä, että mä en vois tulla suoraan vegaaniksi. Mä en vaan niin kuin, sen kouluruokalan, vaan sen niinku, se, että muille on lihatuotetta ja sitten mulla on ainoastaan aina sitä kasvisruokaa, niin mä oon vaan siitä sit niinku vähän niinku katkeroitunut ja tulla sellaiseksi, niinku, että nyt mä haluan myös oikeuden siihen, että mä syön myös niinku, liharuokaa ja silleen sekaruokalaisesti. Joo. No, mä näen, että kun mulla on ehkä 3 pääsyytä, miksi on vegaani, on ilmasto, terveys ja se eläimen näkökulma. Sanotaan nyt, että ilmastokatastrofi peruuntuisi jostain maagisesta syystä, että eläinteollisuus ei sitten edistäisikään sitä. No okei, ehkä sitten. Oma terveys, no sanotaan, että muutama elinvuosi vaan aikaa ja niin kuin, liha ei enää vaikuttaisi mulle niin kuin dramaattisesti pitkällä tähtäimellä. No miksei. Mutta sitten se, mistä mä en pääse yli, kun olen niin oppinut siitä, että kuinka eläimet on niin kognitiivisesti niin ihmeellisiä olentoja, ne on sosiaalisia yksilöitä, ne on, jokainen on niin oma tyyppinsä. Ja sitten tietää, että miten niitä kohdellaan lihatuotannossa, eläinteollisuudessa. Niin se on se syy, mikä on, niin tekee mulle 100% varmaa, että mä en tule syömään koko elämässäni enää lihaa. Hei, mahtavaa. Mä tykkään tästä teidän avarakatseisuudesta. Teidän on kiva jutella. Ja
toi avasi mullakin ajatuksia, että jos ei nyt olisi tällaista pakonomaista tarvetta syödä niin kuin lihaa, niin en koe, että astun toiselle puolelle enää, koska niin kauan kun mä tiedän, mitä siellä tapahtuu siellä niissä laitoksissa, missä eläimistä tuotetaan ruokaa, niin mä en ole valmis syömään lihaa tai mitään eläimistä saatavia ruokia, koska mä oon myös niin tässä vuosien varrella huomannut sen, että pystyy elämään hyvin täysipainoisesti, treenaamaan ja pysyä terveenä vegaaniruokavalion avulla. Jos tämmöinen pakkotilanne poikkeus teille, jos olisi esimerkiksi, sanotaan nyt, että olisi vaikka sotatila, ei ole mitään muuta ravintoa, siellä kulkee lehmä, niin kuin, ehkä tämmöinen tilanne. Pakonomaisessa tilanteessa, jos siinä olisi niin kuin oma henki kyseessä, että sitten se olisi kuolema, jos ei söisi sitä lehmää, niin silloin kyllä tässä tapauksessa... Söisitte sen lehmän vai kuolisitte sitten mieluummin? Mä söisin sen lehmän. Itsesuojeluvaisto on kumminkin aika vahva meissä ihmisissä, ja kun mennään sinne niin eläinten oikeustasolle. Vaikka olisi sitä mieltä nyt, niin siinä vaiheessa kun on nälkä, niin se voi olla tilanne toinen. Et ehkä voisin kuvitella. Joo, siis, ja tämähän on tosi tyypillinen semmoinen, että jos tavallaan ehkä millä yritetään saada niin kuin vegaaneja niin kuin kompastumaan, että jos olisit autiolla saarella, että ahaa, sinä söisit sen elämän, niin no, meillä on 24 HS-marketti tuossa, niin kuin talon vieressä robotti kulkee sieltä, jos tarvii, niin eletään ihan eri maailmassa. Niin, että katsotaan sitten, kun ollaan siellä. Käydään sitä keskustelua. Ja siihenkin. Mutta on tosi kiinnostavaa, niin kuin, mitä tapahtuisi sodan aikana. Jotenkin niin kuin, tähän aikaan meillä on se semmoinen, niin kuin, että takaraivossa toivottavasti ei. Ja sitten kuitenkin mä mietin, että toivottavasti näin ei käy, mutta jos tulee sotatilanne, niin meidän eläintuotantohan ei tule pysymään sillä tasolla, niin kun, että me raahataan tänne siemeniä, lannoitteita, sitten raahataan niin kuin just mitä sä puhut, niin kuin lannoitteiden raaka-aineita ja rehua, ja nyt puhutaan niin kuin eläintuotannon sanastolla, eli eläinainesta, eli kaikki broilerit tulee Ruotsista. Niin sodan aikanahan me siirrytään enemmän kasvipohjaiseen. Niin kuin mä olin kuuntelemassa Huoltovarmuuskeskuksen tyyppiä puhumassa, niin häneltä kysyttiin sit tilaisuuden jälkeen yleisöstä, että mitä sitten tapahtuu, jos tulee vaikka kauppasaarto ja me ei pystytä ylläpitämään. Niin hän sanoi, että kyllä se dramaattisesti tuotanto laskee. Me syödään suoraan pellolta sitä kauraa, härkää, popuhernetta. Ja myös silloinkin, kun se ei täytä sitä niin kuin standardia, mitä meillä tällä hetkellä ollaan asetettu tosi korkeaksi, koska me ollaan Suomessa niin kuin puhtaan ja laadukkaan ruoan niin kuin edelläkävijä. Joo, just ton takia Natsi-Saksassakin propagoitiin sitä kasvisruokaa, että siellä niin kuin kannustettiin kasvisruokaan, jotta tavallaan niin kuin sitä riittäisi kaikille. Et sitähän ei haluttu tavallaan kertoa ihmisille, että se oli myös pakkotilanne tavallaan, että kustannussyistä ja lihaa hankala saada mistään ulkoa. Mutta on mielenkiintoinen, kun mulla on just perusteltu sitä huoltovarmuutta ja sitä lihaa aikaisemmin, että se on niin kuin välttämätön, että jos tulee sota tai joku muu tämmöinen tilanne, niin että meillä riittää se ruoka. Mutta nyt ihan viime aikoina mä oon lukenut aiheesta enemmän ja nyt se onkin toisinpäin. Että me syötäisikin se ruoka, mikä annettaisiin sitten näille eläimille. Sehän olisi meillä olisi paljon enemmän ruokaa. Se olisi tuhlaamista, No jos me syötettäisiin. siitä rehusta ei välttämättä ole ihan semmoista niin kuin ihmisten optimaalista ihmisten ruokaa. Et kyllä sit niin kuin tavallaan tuollaisessa erikoistilanteessa niin pyrittäisiin varmaan aika paljon monipuolisemmin myös niin kuin tuottaa sit erilaisia kasviksia. Sitten meidän kannattaisi ottaa niin kuin tämmöisiä vanhoja niin kuin kasveja myös siihen rinnalle, mitkä esimerkiksi kestää tai niin kuin pystyy kasvaa niin kuin vähän haastavammissakin olosuhteissa. Joo, mä vietän tosi paljon aikaa tuolla Maaseudun Tulevaisuuden Facebook-kommenttiketjussa. Ja siellä tuo huoltovarmuus tulee niin kuin takuuvarmasti jokaisessa niin kuin lihakeskustelussa. Ja nimenomaan, niin kuin tästä tuli, niin se on nimenomaan päinvastoin. Ja tästä niin kuin pitää sanoa suoraan, että maa- ja metsätalousministeriö ja Sari Essayah, meidän maa- ja metsätalousministeri, niin valehtelee meille. Että se huoltovarmuus olisi sen takia, miksi meidän pitäisi pitää eläintuotantoa niin korkealla tasolla ja työntää niitä tukia sinne
Mutta se on oikeasti toisinpäin. Joo, siis siellä riittää oikeasti niin kuin aika pieni kourallinen sitä karjaa siellä joukossa, just nimenomaan sen lannoitustarpeen niin kuin täyttämiseen. Ja sillä saavutetaan se huoltovarmuus, eikä sillä, että nyt meillä on hirveästi peltoa, mitä me syötetään niille eläimille ja tosi hitaasti saadaan aikaa proteiinia. Et se on niin kuin aika hidas tapa myös niin kuin jotain lehmää kasvattaa niin kuin monta vuotta. Ja nythän se näkyy jauhelihahyllyllä. Niin. Mutta tämä on niinku aika läppää, että on ajateltu, että on isänmaallinen teko niinku maitoa ja lihaa pöytää, mutta sitten just Luonnonvarakeskus ja Sitra teki tämmöisen selvityksen, että me pystyttäisiin 98% meidän proteiinisaannista kattamaan kasvipohjaisilla kotimaisilla tuotteilla 2040 mennessä, jos me tehtäisiin sen eteen jotain poliittista tekoa. Että onko se niinku isänmaallista syödä vege tällä hetkellä? Esimerkiksi maa-artisokka on semmoinen niin kuin kasvi, mitä syötiin Suomessa tosi paljon ennen perunaa. Ja se on sellaista, että se kasvaa melkein missä vaan. Ei ole niin kuin kauhean niin kuin tarkka, niin kuin siitä, että niin kuin sun ei tarvitse raataa siellä pellolla, vaan sun voi laittaa se johonkin ruohosekaan. Ja se lähtee sielläkin kasvamaan. Ne näyttää päivänkakkaroilta, mutta ne tekee semmoisia mukuloita, mitä sä voit syödä. Tuommoiset olisi tosi ihanteellisia just niin kuin sodan ajan johonkin niin kuin siihen huoltovarmuusajatteluun niin kuin ton kaltaiset kasvit. Vitsi, kun mä vaan vihaan artisokkaa. Mulla on kysymys teille. Mua kiinnostaa, niin kuin, että mitä te ajattelette, että kun se alkuperäinen kysymys oli, mikä se oli? Että on, mikä se kysymys? Voiko hypätä toiselle puolelle? Siitä me lähdettiin. Niin oli, yes. Että se alkuperäinen kysymys oli tässä, että näkisinkö itseni niin kuin tulevaisuudessa toiselle puolelle, minä vegaanina sekasyöjänä tai toisinpäin, niin että mitä te näette, että on suurimmat esteet, nyt te ette puhu niin kuin itsestänne, mutta suomalaisessa, että mikä jarruttaa tätä muutosta, että suomalaiset söisivät kasvipainotteisemmin? Mä uskon, että se on niinkin itsekäs asia kuin se ruoan maku. Ja sitten ruokakulttuuri, se on niinku toinen. Et se, mistä, koska ruokakulttuurihan on niinku, se vaikuttaa siihen, mistä ihmiset oppii tykkäämään. Et ei semmoinen lapsi, jolle on niinku päiväkoti-ikäisestä tai ihan taaperosta asti syötetty pelkästään kasvisruokaa, niin ei se kaipaa lihaa. Mä luulen, että ei ole edes mitään takeita, että se pystyy sulattaa sitä. Että pystyykö sen niinku suolistomikrobit niinku handlaamaan edes välttämättä sitä liharuokaa, jos siihen ei ole totutettu ollenkaan. Mutta semmoinen ihminen, joka on kasvanut siihen, niin se luultavasti sitä myös kaipaa. Mä itse olin jonkun aikaa, olin niinku, en nyt ihan täysin lihattomalla, mutta jätin punaisen lihan pois aika pitkäksikin aikaan. Mut mulla oli koko ajan semmoinen suuri kaipaus siihen. Ja 3 vuotta mä jaksoin olla silleen, niin että mä en syönyt punaista lihaa ollenkaan. Mutta sitten kun mä siihen ryhdyin, niin mä jätin kanan pois pitkäksi aikaa, koska mä en halunnut nähdä sitä enää ollenkaan. Se on niinku tavallaan... Minkä takia siis et halunnut nähdä? Siis se ei, no sit sitä oli syönyt vähän liikaa ja kana on mun mielestä muutenkin aika silleen niinku, tavallaan niinku huonoa lihaa. Se on nykypäivänä varsinkin, siinä on siis tosi paljon nestettä ja se on niinku aika mautonta semmoista niinku höttölihaa. Siinä ei ole sitä semmoista samanlaista purutuntumaa kuin jossain naudassa esimerkiksi. Joo, munkin mielestä siinä niinku ehkä se niinku maku ja meidän ruokakulttuuri, me ei käytetä ehkä niin paljon mausteita kuin esimerkiksi Aasiassa. Et Aasiassahan esimerkiksi käytetään tosi paljon kaikkia erilaisia vihanneksia ja kaikkia muuta tällaista. Niin jos sitä niinku oikeasti osattaisi niinku maustaa ja itse paistaa ja kaikkea muuta tällaista, niin totta kai se niinku varmaan olisi isommassa osassa. Ja just se ruokakulttuuri, että on niinku esim. Meidän perheessä niin siis niinku liha, kana, kala, kaikki tällaiset on niinku ollaan syödään jauhelihaa, syödään lihaa, kalaa, kanaa, etc. Niin että jos vaikka mun perheessä ei olisi niinku ikinä vaikka koskettu siihen, niin en mäkään sit vaikka niinku kaipaisi sitä niinku sillä tavalla. Vähän niinku joku karkki, jos et sä maistanut sitä ikinä, niin no totta kai niinku karkista aika paljon tykkää, koska se on niinku makeeta ja sit sitä aina välillä kaipaa. Mut sit esimerkiksi lihan kanssa, niin jos sitä vaikka ikinä maistanut, niin se olisi ehkä silleen se. Ja isoin syy on se niinku maustaminen, että meillä
meillä ei osata maustaa ruokaa. Siinä on kyllä paljon niin taitoja opittavana. Jos nyt miettii niitä ravitsemussuosituksia, mikä on 350 grammaa maksimissaan lihaa viikossa, mikä on niin 2-3 annosta, niin sehän tarkoittaa, että on niin 7-8 annosta, missä ei saisi olla lihaa viikossa. Niin jos on nyt vähän niin siellä terveystietoinen ja jonkun lailla noudattaisi näitä ohjeistuksia, niin siinä kumminkin tulee toistoja siinä, että sä teet kasvisruokaa ja toivottavasti niin opit maustamaan sitä. Mä jään niin miettimään, että onko niin kuinka iso osa mä en tiedä tätä, mutta kuinka iso suomalaista, jos sanotaan, että on niin 14 annosta viikossa lounas ja päivällinen, niin kuinka moni syö niin 14 niin aterialla lihaa? Tätä mun tekisi niin mieltä jätä, ettei niin yhtään kasvisateriaa viikossa. Vähän pelkään, että se on aika iso se numero. Kyllä ne semmoisia seka-aterioita, mä uskon, että suurimmaksi osaksi on. Ihmiset on tottunut ajattelemaan, että lämmin ruoka sisältää aina lihan. Ja sit jos niin sitä ei ole, niin sitten mietitään, mikä proteiini siinä on niin kuin tavallaan. Se vähän on sinänsä niin kuin vähän hassu. Ja sit se on just noin, että tavallaan kun täällä se ruokakulttuuri on niin lihakeskeinen ja jopa ajatellaan, varsinkin aikaisemmin ajateltu, että ruoka sisältää lihan ja lisukkeet, niin se niin kuin asettaa sen silleen, että ei niillä lisukkeilla nyt ole oikein niin väliä. Sitten ei niitä osattu ehkä silleen, ne maustetaan vaan lihan pariksi tavallaan, että miten tämä perunamuu siis vengaa tämän lihan kanssa, eikä silleen, että se muu olisi se pääruoka ja se liha olisi se lisuke, kuten se aika monissa muissa maissa mun mielestä on, varsinkin sellaisissa, missä on niin kuin tosi paljon ihmisiä suhteessa siihen maapinta-alaan, niin siellä niin kuin on jo pakko ruveta miettimään vähän, että hetkonen, että tämä ei voi olla tämä pääruoka, tämä kyljys tässä. Sitten se pienkotaan pieniä ja heitetään sinne sekaan jotenkin ja maustetaan hyvin. Joo. Mä haluaisin ehkä nostaa esimerkiksi, jos on käynyt aasialaisissa ravintoloissa täällä tai itse Aasiassa itse asiassa, niin siellähän on siellä sä saat valita sen proteiinin, mitä sä haluat siihen ruokaan. Esimerkiksi tofu on iso osa heidän, sehän on kasviproteiini. Meille se on tosi sellainen, että mitä? Tai että meillä on ehkä ollut se perinteinen ja se on meidän kulttuuri, että se on kanaa tai lihaa tai sitten kalaa. Et meille se tofu on vähän vielä sellainen uusi juttu, voi sanoa näin ehkä. Mitä mä kuulen teidän vastauksesta, suomalaiset ei osaa kokata. Maustaa. Siinä on meillä konsensus, että ruokakulttuuri vaatii aikamoista petrausta. Niin, ruokakulttuuri pitäisi ehkä, tai olisi järkevää kehittyä, etenkin jos halutaan syödä enemmän kasvisruokaa. Mutta en mä sanoisi, että ei osata kokata, me ollaan vaan opittu tekemään, tai totuttu se tekemään aivan erilaisilla ehdoilla. Se on sitä vanhaa maailmaa. Mä pakko sanoa tavallaan, että en ole eri mieltä, mutta saman aikaan ei sen rakettitiedettä ole. Että mun maustekaappi näyttää varmaan identtiseltä kuin teidän, että mulla on se valkosipuli, chili, paprika ja sitten jotain öljyä ja perussalaattimajoneeseja. Mutta ehkä se tottumus on siinä. Tai vähän niin kuin miten tämä tehdään. Joo, mutta sitten meillä on myös semmoisia, meillä on paljon perinteisiä ruokalajeja, joissa liha on aika essentiaalinen, niin kuin joku Karjalan paisti. Niin on vaikea ajatella, että siis silleen, kyllä siitä varmaan pystyy tekemään, totta kai, mutta se on sitten taas se vähän samanlainen ilmiö kuin just tollaset jotkut vegemakkarat, että se näyttää samalta, mutta maistuu pahalta, tai ainakin mulle, että tosi harvoin on onnistunut löytää jostain semmoisen, minkä pystyy syömään edes. Jep. Mutta sitten nyt on tullut tosi paljon, mä käytän esimerkiksi sitä hernistä, mikä on siis herneproteiinista valmistettu sellainen suikale, niin se on käytännössä mauton, niin se pannulla turvotetaan pienen määrää vettä ja sä voit maustaa sen ihan miten sä haluut. Yeah. Ja sitten se riippuu, että kuinka paljon sä paistat sitä, että onko se semmoinen enemmän pehmeä vai vähän enemmän rapea, niin siitä saa kyllä ihan sen makusta kuin haluu. Että tääkin, että miksi meidän pitää liha, tääkin on semmoinen hyvä pointti, että miksi me halutaan liha maustaa kasviksilla, kaikki
niin kuin mausteet on kuitenkin kasviksista tehty, Niin. niin miksi sitä lihaa ei syödä sellaisena, kun se on niin hyvää, että aina kaivataan sitten jotain muuta. Niin nyt meillä on jo aika hyviä semmoisia tuotteita, jotka on aika mauttomia, jotka sä voit itse maustaa. Niin kuin liha, esim. Kana on sellaisena aika mauton ennen kuin sä maustat sen. Yeah. Ja varmasti tulevaisuudessa noita tulee vielä niin kuin paljon enemmän. Mutta siinä on yksi tosi hyvä esimerkki, mistä saa ihan eri makua, ihan mitä tahansa niin kuin mausteita haluat käyttää. Mä oon vihreä viikinki, harrastelija, kehonrakentaja ja personal trainer. No silloin aikoinaan mä katsoin paljon dokumentteja ja sitten tässä matkan varrella on tullut paljon tietoa lisää, eli niin sanotusti tieto lisää tuskaa, niin en halunnut tukea eläintuotantoa. Eläinten oikeudet ovat yhtä tärkeitä kuin ihmisten oikeudet. No mun mielestä, kun puhutaan eläinten oikeuksista, niin olisi siis niin kuin kiva, että olisi jotain oikeita kunnon oikeuksia eläimille. Esimerkiksi tällä hetkellä laki eläinten hyvinvoinnista, niin siinä lukee, että eläimille ei saa aiheuttaa kipua ja kärsimystä, paitsi. Ja sitten tulee tämmöinen lista asioita, miten niin kuin oikeasti saa aiheuttaa kipua ja kärsimystä, koska ne palvelee eläinteollisuutta, se tekee eläinteollisuudesta taloudellisesti kannattavampaa. Ja ne on niin kuin hirveitä asioita, ne on julmia asioita. Mutta koska ihmisen elinkeinovapaus on täällä perustuslaissa, eläinten hyvinvointilaki on täällä tavallisen lain tasolla, niin se ihmisen elinkeinovapaus vaan jyrää sen eläimen oikeuden. Mä en sano, että niinku yhtä tärkeitä, siitä voidaan niinku keskustella, mutta ainakin, että ne tulisi samalle tasolle, että voisi jossain niinku tilanteessa saisi lähteä arvioimaan sitä, että meneekö se automaattisesti se elinkeinovapaus sen eläimen hyvinvoinnin ohi. Mun mielestä se olisi semmoinen, mistä mä haluaisin oikeasti löytää konsensuksen. No siis munkin mielestä siis niin kun me ollaan kehitytty eläimestä me ihmiset myös, eli me ollaan niin kuin nisäkkäitä myös, pitäisi mun mielestä kyllä niin kuin saada jollekin samankohtaiselle niin kuin tasolle niitä kysymyksiä ja silleen, että he kokee myös jollain tapaa kipua, he on niin kuin eläviä eliöitä myös, niin kuin me myös, siltä kannalta mun mielestä kanssa. Mutta sitten mä mietin silleen, että näkisitkö sinä ihmisen talutushihnassa niin kuin koiran esimerkiksi, niin sellainen on siinä mielessä vähän. Mutta mun mielestä kyllä pitäisi olla niin kuin suht samanlaiset oikeudet niin kuin ihmisellä että eläimellä. Joo, mäkin näen, että se, että ne on yhtä tärkeitä, ei ole pois jotenkin ihmisiltä. Että me ei puhuta siitä, että muurahaisille annetaan äänestysoikeudet. Me puhuta siitä, että vähän sama kuin onko kodittomien oikeudet tai työttömien oikeudet tai työssä käyvien ja opiskelijoiden jotenkin kaikki yhtä tärkeitä. Kyllä mä koen, että on. Kaikki niin kuin on arvokkaita, niitä pitää miettiä. Ja ehkä Jussia komppaan tässä siinä, että tällä hetkellä yritysten oikeus hyväksikäyttää eläimiä voittaa käytännössä miltei aina eläinten oikeuden olla elossa, elää lajityypillistä elämää. Et me ei voida puhua lajityypillisyydestä ja puhua nykyisestä ruoantuotannosta. Et eläimillä on aika vähän oikeuksia ja se ehkä tärkein oikeus elää kivutonta, lajityypillistä, terveessä kehossa niin pitkään kuin pystyy, niin eipä sitä tuotannossa ole yhdelläkään, että kaikki päätyy teurastamolle. Mä näen asian ehkä vähän sillä tavalla, että kun tässä aikaisemmin tuli tämä heitetään kysymyksen ilmoille, että jos olisi poikkeustilanne ja siellä kulkisi lehmä eikä olisi mitään muuta ravintoa, niin se ikään kuin jo niin kuin, antaa vastauksen tähän kysymykseen, että vaikka olette sitä mieltä, että molemmilla on yhtäläiset tavallaan oikeudet, niin kuitenkin tekin olisitte valmiit sitten ampumaan sille lehmälle sen kuulan kalloa siinä tilanteessa. Niin, tämähän on nimenomaan tämä tilanne, että kumpi saa elää, se ihminen vai se eläin. Siitä eteenpäin tietysti se asia on paljon monimutkaisempi sitten, kun se ei ole enää elonjäämiskamppailua tai nollasummapeliä, mitä se tietysti ei tänä päivänä tässä yhteiskunnassa ja näillä rakenteilla ole. Mutta
Niin. Ei voi olla sama arvoisia kuitenkaan sitten eläimet siinä mielessä. Joo, mä komppaan sua tässä täysin, että jos pitäisi taas niinku priorisoida jommankumman oikeudet, niin toki ihmisten oikeudet on tärkeämmät, mutta se ei ollenkaan tarkoita, että mä nyt meinaisin sitä, että eläinten oikeudet ei ole tärkeitä. Ja mun mielestä eläimien oikeuksia varsinkin siellä tuotantolaitoksissa pitäisi lisätä, koska siellä on tällä hetkellä todella karmivat olot niille eläimille. Se jo kertoo, että ei sinne ole niinku juuri kenelläkään pääsyä, eikä valtaosa ihmistä ei tiedä, mitä siellä oikeasti tapahtuu, koska se piilotetaan meiltä. Mä oon mun tässä vähän friendly fire ja myös tonne suuntaan, että kyllähän vaikkapa minun ja sinun meillä on yhtä tärkeät oikeudet, meillä on samat oikeudet, mutta jos te tuutte mua kohti kirveen kanssa, niin kyllähän niin kuin vaikka olemme yhtä arvokkaita, mutta sehän on niin kuin kuolemaan asti sitten itsepuolustusta. Et ne ei tavallaan mun mielestä ole ristiriidassa, vaikka totta kai. Niin sä ajattelet, että rauhassa kävelevä lehmä sä ammut, se on itsepuolustusta. Ei, kun mä meinasin sitä, että se vertaus sitä, että olen valmis tappamaan sen yksinäisen villisian autiolla saarella, niin tavallaan niin kun kyseessä on selviytyminen, niin mä näen jotenkin sen erilaisella, mutta saan totta kai teidän pointista kiinni hyvin. Joo, se on niin kuin eri asia tosiaan. Se on niin kuin välttämättömyysperiaatteeksi. Kutsutaan sitä, että sun on välttämätöntä tappaa se eläin itsepuolustukseksi tai oma niin kuin hengissä pysymiseksi. Mutta se on tietysti niin kuin aivan eri asia, kun me tullaan siihen, että mitä me nyt tehdään niin aktiivisesti eläimillä siellä eläinteollisuudessa. Jos saa mennä vähän tälleen niin kuin verbaalisen goren puolelle. Kun miettii vaikka niin kuin sian elämää tai kaikkien näiden tuotantoeläimiä, just se on sallittua, se on laillista repiä niiltä kivekset pois, koska niiden liha muuten saattaisi haista pahalta paistetaessa. Tai meillä on ne vasikat, miltä me poltetaan ne sarventyngät pois, koska se on työturvallisuusasia niille karjahoitajille. Tai broilerit, mitkä elää siellä niin kuin tämmöisessä tilassa, siellä kymmenien tuhansien niin kuin eläinten joukossa tehdashallissa. Ja sitten vielä se niin kuin miten me tapetaan ne eläimet. Sekin on, niin kuin, Ruokaviraston lopetusasetus on niin härskeä luettavaa, että me saadaan siis siat tappaa hiilidioksidilla tukehduttamalla kaasukammiossa, niin kuin ihan faktisesti kaasukammiossa. Ja tätähän niin kuin ei ihmiset tiedä, tänne me ei päästä katsomaan, ei kukaan, eikä Atria, eikä Snellman, eikä HK päästä meitä katsomaan sinne. Mutta näin tapahtuu. Hiilidioksidilla tukahduttaminen jollakin tavalla on sun mielestä poikkeuksellisen epäeettinen tapa kuolla? On. Se on semmoinen niin kuin melkein minuutin mittainen niin kuin kivulias paniikinomainen prosessi, missä niin kuin se hiilidioksidi polttelee sun limakalvoja. Sä niin kuin laskeudut semmoiseen kuiluun, missä on vain hiilidioksidia. Ja ne sijat panikoi siellä. Tästä ei ole videokuvaa Suomesta, mutta tässä on samoja laitteita, mitkä on käytössä niin kuin meillä täällä Atrialla. Ehkä joku häkä olisi sitten parempi. Näitä ei huomaa mitään ja pökertyy. Joitakin kaasuja, millä se onnistuisi mukamas kivuttomammin, mutta ne on sitten taas kalliimpia kaasuja. Tässä on niin kuin tehokas tapa tappaa ja siitä tehdään ja sitä ei enää haluta näyttää kellekään. Tämä on niin kuin yksi niistä asioista, mitkä mä haluaisin, että ihmiset näkisivät, niin kuin legendaarisesti sanotaan, että jos teurastamalla olisi lasiseinät, niin kaikki me oltaisiin vegaaneja. Niin mä oikeasti uskon sitä. Jos ihmiset tietäisivät, miten ne eläimet tapetaan, niin ei me voitaisi syödä lihaa. Siipikarjatuotannossa on just toi sama niin kuin hiilidioksidilla, joko siellä, jos on munia kanoista kyse, joko siellä tilalla tai sitten ne tuodaan semmoiseen mobiiliteurastamoon siellä ja broileri kerätään yöllä semmoisiin bokseihin, lähetetään teurastamoihin hiilidioksidilla kaikki tukahdetaan, niin kuin tainnutetaan ja sitten viilletään, että ne kuolee. Ja sitten suomalaiset tutkijat, eläinten hyvinvoinnin tutkijat puhuu siitä, että aina kun tämä tapahtuu, niin tämä on hyvinvointiongelma näille eläimille. Eli se tavallaan ei puhuta tässä vaiheessa sellaista mielipiteestä, että mitäköhän niin kärsiikö tuo eläin, vaan ne tutkijat, jotka on tutkinut, kuinka paljon kärsii, miten ne elehtii siinä ja miten niiden stressitasot muuttuu, miten ne ääntelee, niin se on niin kuin yksinkertaisesti vaan, että valitettavasti se on iso ongelma. Ja tuotannossa tiedetään tämä, siksi mä olen kysynyt monta kertaa, että pääsenkö. Olen puhunut Atrian ja lihatuotannon edustajien kanssa, niin so far on tullut aina kielto, että ei saa tulla katsomaan. Mutta eilen juttelin kanatuottajan kanssa, että hänen luokseen olen menossa niin kuin kanalaan katsomaan ja toivottavasti ehkä videoimaan. Pavel Tahkovuori, mä olen tietokirjailija ja vastuullisuusasiantuntija eläinoikeusjärjestössä. Mä olin pitkään lihansyöjä ja mä ajattelen vähän niin kuin sähkö tulee töpsille, sitten liha vaan putkahtaa kaupan hyllylle. Ja sitten kun oppii, että minkälaisissa olosuhteissa ne eläimet siellä elää, niin mä älysin, että se ei oikein mun arvojen mukaista. Ja mä päätin luopua sit lihasta ja sitten myöhemmin myös kananmunista ja maidosta, kun oppi vaan lisää ja lisää.
mä haluaisin, että ihmiset kuulisivat enemmän ruoantuotannon läpinäkyvyydestä, että mitä siellä tapahtuu ja mitkä ne meidän ruokavalintojen seuraamukset myös on. Uskon, että minua tuomitaan joskus ruokavalioni takia. No joo, välillä kun lukee noita, kun musta on tehty muutama juttu nettiin ja pyörin tuolla somessa, niin siellä on aika ikävääkin luettavaa. Et siellä paljon porukka kommentoi ja esittää omia näkemyksiä ja koittaa ajaa mua alas. Ja sit mulla oli yksi tämmönen keissi ihan tuolla kuntosalin saunassa. Siellä istuttiin ja heitettiin löylyä ja sit siellä rupesi yksi vanhempi mies sitten aukomaan ja heitti ikäviä kommentteja ja mä jotenkin olin siinä tilanteessa, että onko tämä niinku oikeasti mahdollista, että aikaisemmin se on ollut aika pitkälti tuolla netissä ja näin, mutta siellä sitten halusi, ties kuka on ja halusi ottaa sitä asiakseen ja alkaa niinku kommentoimaan, vaikka tämähän ei vaikuta hänen elämäänsä niinku yhtään millään tavalla. Että tällaisia kokemuksia on kyllä. Joo, mullekin mulle on lähetetty tappouhkauksia. Niin sitten on pitänyt tehdä niinku rikosilmoitus. Onko se sun niinku ammatillisen Joo, takia? sen takia, että mä puhun eläinten puolesta ja kerron vaikka ilmastovaikutuksista, siitä mitä me syömme, niin se on niinku turhauttunut. Ja mä koen, että monesti ehkä se tuomitseminen syntyy vähän niinku väärinkäsityksistä, että ajatellaan, että mä jotenkin vihaisin sekäsyöjiä ja lihansyöjiä. Vaikka niinku tietenkin mulla on ystäviä ja mun perhe on sekäsyöjä, että ei siinä ole mitään sellaista. Minä olen ollut sekäsyöjä. Tai sitten, että mä vihaisin suomalaista maataloutta. Että mä jotenkin haluaisin, että me syötäisiin vaan ulkomaalaista, vaikka niin kuin tässä ollakin keskusteltu suomalaisen maatalouden puolesta, niin ehkä se, että väärinkäsitysten tai ehkä jonkun oman turhautumisen vuoksi saattaa niin kuin sit tuomita. Joo, tässä väitteessähän ei sillä tavalla niin kuin sanottu, että mikä ruokavalio on niin kuin kyseessä. Et esimerkiksi mun ruokavalio on kyseessä, niin esimerkiksi pikkuveljeltä tuli tosi paljon aina niin kuin tuomitsevaa, kun gluteeniton ruoka on vaan paljon niin kuin heikompi laatuista kuin gluteenillinen ruoka. Niin siitäkin, kun sitten perheessä täytyy syödä myös niin kuin gluteenitonta ruokaa, niin siitä tulee aika paljon noottia, niin se on välillä tosi niin kuin ikävä asia minusta. Ja silleen ehkä kans silleen, niin kuin jos menee ulkomaille, no ei siellä nyt niin kuin tuomita, mutta se on aika vähän tiedetään siitä niin kuin, keliakiasta ja gluteenittomasta, niin tulee sielläkin välillä silleen, niin kuin, että mitä mä voin niin kuin tilaa tästä. Se ensimmäinen asia on, niin kuin, että taksin pois tästä ravintolasta, että se on vähän sellaista tämä mun elämä sillä tavalla, että en nyt kasvissyöjä tai joku siinä lihan ja vegaanisyöjän niin ruokavaliossa, mutta niin kuin mun elämässä tämä on niin kuin. Joo. No mulla on tietysti vähän niin kuin sinänsä itse aiheutettu, että vaikka on tämmöinen raavas lihansyöjä, niin kuulun myös vihreään puolueeseen. Ja se on sitten tietty ymmärrettävää, että siellä suurin osa on tai aika iso prosentti on kuitenkin sitten vegaaneita ja ei se sinänsä niin kuin, meillä nyt sillä tavalla niin kuin se mitenkään niin kuin kukaan ei ole tullut niin kuin hirveästi heittämään siitä mitään, tai siis niin kuin ei ole semmoista suoranaista paheksuntaa, mutta sitten taas niin kuin ehkä niin kuin ympyröiden ulkopuolelle. Muistan joskus, kun aikanaan 8 vuotta sitten asetuin kuntavaaliehdokkaaksi ja julkaisin kuvan aiheesta. Mulla oli siis semmoinen iso nahkarotsi päällä. Niin joku heti kommentoi sinne, niin että ton takin kanssa tosta puolueesta, no chance. Semmoista. Joo, niin mehän on yhteistä, että me tavalla tai toisella tehdään kontenttia someen eläinaiheesta ja kyllä mäkin saan niin kuin oman osan niistä negatiivisista kommenteista. Mä jotenkin otan sitä niin kuin tuomitsevana asiana. Se on jotenkin väärä sana. Että se nyt voi olla semmoisia niin heittoja. Joku niin kuin ärsyyntyy tai nyt tekee mieli haukkua viherpiipertäjäksi tai vastaavaa. Näitähän tulee paljon. En mä sitä niin kuin ota siinä mielessä tuomitsevana.
Ja jos joku niin kuin ajattelisi tuomitsevasti sen, että puhuu eläinten puolesta ja niin tälleen nyt ehkä vähän kliseestikin niin vaan haluaa vähentää sen ihan niin kuin reaalikärsimyksen niin kuin määrää tässä maailmassa, niin jos sitä tuomitsee, niin sit se ei ole niin kuin mun vika. Että niin kuin sitten saakin tuomita. Mutta pääasiassa kyllä mä saan niin kuin enemmän positiivisia kommentteja niin kuin tästä, että nostaa asioita esiin. Sitten taas niin kuin ihan omassa arkielämässä ja lähipiirissä, niin no tietysti tulee tiukkoja keskusteluja. Ex-Anopin kanssa ollaan niin kuin huudettu toisillemme. Se huutaa mulle, että ei tuolla kasvismössöllä elää, ja mä huudaan silleen, että ne puukottaa niitä sikoja kurkkuun siellä. Mutta sehän on silleen, lähipiirin kanssa sä onneksi pystyt puhumaan tälleen avoimesti, terveiset Ritvalle sinne. Mutta en mäkään sitä näin niin tuomitsemaan. Siinä on, niin ollaan eri tietämyksen tasoilla asioista, on eri elämänkatsomus ja tulee niin tietysti edeltävä sukupolvemme on kasvanut aivan erilaisessa niin ympäristössä ja ruokakulttuurissa ja niin se on otettava huomioon. Toivottavasti tietysti se ei enää mene huutamiseksi, että pystytään niin aina tunteet, kun tulee pelikeskustelussa, niin se on aina oma asia, mutta kyllä mä näen sitten niin tuomitsevasti pystytään kumminkin puhumaan. Mä oon ehkä niin kuin eniten semmoinen tilanne, missä mä oon joutunut tavallaan niin kuin tuomituksi, niin on ollut sellainen, mä oon yhdessä semmoisessa yhdistyksessä jäsenenä, joka siis se on mikään tämmöinen vihreään ajattelu tai mihinkään tämmöiseen liittyvään, ihan puhtaasti kulttuuriin. Ja niin he on tehnyt semmoisen päätöksen, että kaikissa tilaisuuksissa tarjotaan jatkossa kasvisruokaa. Se on niin kuin ollut tässä muutaman vuoden jo niin kuin käytännössä, mutta se ei liity siihen yhdistyksen toimintaan millään tavalla. Oletko Martoissa? En, eräs toinen, mä en halua sitä nyt tässä erikseen tuoda. Mutta heillä on tämmöinen näin, ja sit muistan mä joskus niin kuin toin esiin, että olisi kiva, jos täällä olisi edes yksi niin kuin joku liharuoka niin kuin joulupöydässä. Niin se olisi niin kuin, silleen mulle niin kuin tärkeä. Niin se oli kyllä semmoinen, niin kuin, että sitä kommenttia ei olisi saanut ääneen sanoa. Että siellä tuli niin kuin tosi monta murhaavaa katsetta siltä meidän kasvisruokavähemmistöltä, joka siellä oli. Että kuitenkin niin kuin, siinä oli niin kuin suurin osa yhdistyksen jäsenistä on sekasyöjiä. Ja sitten siellä on kuitenkin melko pieni posse, joka on ajanut tämän homman niin kuin läpi jossain vaiheessa. Ja nyt se on niin kuin sit siellä aina tavallaan. Ja sitten se, niin kuin, se on niin kuin, se on ajateltu vaan, että kyllä me sekasyöjät ei kärsitä siitä yhtään, jos meidän tavallaan niin kuin ruokakulttuuria ei ikään kuin huomioida. Jotenkin näin se kela menee. Tuossahan niinku silleen niinku niistä, jotka syö lihaa tai on niinku sekasyöjiä, niissähän tulee vähän niinku vähemmistö tuossa kohtaa. Tai silleen, jos niinku vähemmistö päättää meidän enemmistön puolesta sen meidän ruokavalion. Ja sitten kuitenkin, niinku, vaikka siellä olisi yksi lihatuote, niin heidänhän ei tarvitsisi sitä syödä. Meille riittäisi ihan hyvin, että siellä olisi vaan se joku yksi siellä mukana tavallaan. Niin aika pienellä pärjäisi. Mitä te koette, että jos tämmöiset on tehty arvovalintoina, vaikka olisi yhdistys tai joku puolue tai joku kaveriporukka, niin, ja sitten on toivottavasti perusteltu, miksi se tehdään, niin onko niillä oikeus sitten päättää, että hei, me syömme vastuullisemmin ja ympäristöystävällisemmin? No esimerkiksi tässä tapauksessa mä olisin toivonut sit niinku yhteistä äänestystä. Et sit niinku siihen olisi voinut niinku silleen, että äänestä vastaan ja häviä se äänestys ja sitten ok. Mutta sitten kun se ajetaan tavallaan niin kuin arvovalintana jotenkin näin, niin sitten se tuntuu pahalta. Se ei ehkä haittaa. Sua ei huomioitu. Niin tavallaan se. Niin kyllä mä ihan hyvin olisi voinut elää sen asian kanssa, mutta nyt se on koko ajan vituttaa joka vuosi. Mä koen, että tässä on tärkeää niin kuin huomioida ihmiset, kun tämä muutos tapahtuu ja monesti ihmiset näkee tämän tavallaan niin mielipidekysymyksenä, että se, valitsenko minä nyt lihaa, valitsenko minä nyt kasvipohjaiset, se on vain niin yksi piippaus kassalla. Ja sitten saattaa kokea syyllisyyttä, jos joku sanoo, että hei, että nyt tänään syödään, niin kun, tai vaikka meidän tehty nyt tämmöinen arvovalinta, että tästä syystä, en puhu enää susta. Niin sitten siinä saattaa syyllistyä, tai niin kokea, että syyllistettiinkö minua tässä, että olenko minä paha ihminen. Ja se syyllisyys on niin kuin, tai voi kokea vaikkapa katsomalla jonkun videon, että joku vaikkapa Jussi tässä puhuu, että hei, että tätä tapahtuu eläintuotannossa, sä mainitsit possut, niin Suomessa niin kuin rääpäleporsaat, jotka ei kasva tarpeeksi nopeasti tai sairaat, eikä niitä kannata lääkitä, niin ne pamautaa vaikka betoni seinään tai lattia ja se on siinä. Niin kuin kuten kertoi, niin sit saattaa tuntea syyllisyyttä, että onko mä jotenkin, tarkoitat sä, että mä oon paha? Ja ehkä mä haluaisin alleviivata, että ei missään nimessä.
Että syyllisyyttä voi kokea myös vaikkapa, että hei, mä unohdin soittaa mun kaverille ja mä lupasin. Ei kenenkään tarvitse syyllistää sua. Ja tässäkin se, että ehkä se kertoo jotain, että ehkä mä näen tässä jotain väärin, että tässä tapahtuu jotain väärin. Mä en nyt puhu kummastakaan teistä, mutta mä tiedän, että moni kokee ehkä tätä syyllisyyttä ja sitten purkaa sen muihin. Ja mä koen, että mua on ehkä kritisoitu, että miksi sä syyllistät ihan vaan kun mä puhun vaikka, että kasvipohjainen ruoka on ekologisempi, vaikka se tulisi ulkomailta, niin kuin ihan ylivoimaisesti. Et me puhutaan, tofu aiheuttaa per kilo 0,45 niin kuin 0,45 kiloa päästöä per kilo tofu, naudanliha 26,1 kotimainen naudanliha. Ja se ei tarkoita, että minä syyllistän nyt nautatilallisia, mutta tämä fakta on vaan olemassa. Ja ehkä se on niin kuin, mitä mä koen. Mä en tiedä samaistutteko te, että on aika haastavaa sit viestiä. Se kertoo siitä, että niinku se jännite on olemassa. Joo. Ja kun me syödään monta kertaa päivässä, niin se jännite niinku periaatteessa nousee aina pintaan, varsinkin jos ollaan niinku yhteisessä tapahtumassa tai järjestön toiminnassa tai polttareissa tai kavereiden kanssa mökkiviikonlopulla, niin se jännite tulee. Et kun mä menen niinku rapujuhliin kavereiden kanssa, mä oon ainoa vegaani siellä, mä en sano asiasta yhtään hölkäisen pölähtämään, mä maistan mun omia vatkiksia, jotka on aika kauheita muuten paituvia. Älkää syökö vatkista. Keksiä jotain muuta korviketta. Se oli vegaanikatkiss. Mutta mä syön mun omia ruokia. Mä en sano asiasta mitään. Mä tiedän, näiden porukoiden kanssa on käyty joskus keskustelua ja se ei ole nyt tämän paikka. Mutta sitten joku sen avaa. Kun se katsoo mun lautasta, niin sä et nyt revi näitä rapuja tässä näin. Ja sitten se keskustelu aukeaa. Ja siinä on se jännite. Vaikka mä en avaa sitä, niin kuin mulle sitten avataan se keskustelu. Se väkisin nousee pintaan. Ja silloin nämä on niin kuin ehkä väistämättömiä nämä tietynlaiset syyllisyyden tunteet sit siinä niin kuin tilanteessa. Ja siinä niin kuin ihmisten oma moraali jyllää. Ja sitten se voi joskus niin kuin mun läsnäolo pelkästään niin kuin aiheuttaa semmoisen tilanteen, että niin kuin joku alkaa ajattelemaan asiaa, kun tietää, että mä nyt on vegaani ja toitotan niin kuin tästä asiasta somessakin esimerkiksi, vaikka mä siinä tilanteessa sano mitään. Mutta jokainen käy sen oman matkan. Mulla on semmoinen käsitys, tuli tästä, jos puhuit aikaisemmin siitä niin kuin ruoan siitä kustannuksesta tavallaan, niin mun käsitys on, että yksi syy, minkä takia ei ole sit myöhemmin palattu sekaravintoon niin kuin noissa tarjoiluissa, niin on just se, että se vegaruoka on halvempaa itse asiassa catering-palveluna ostettuna niin kuin aika usein. Ja paljonkin. Että niinku kunnat, kun tekee näitä päätöksiä, niin ei niiden kannata. Että niiden sit pitää perustella, että hei, me saattaa nostaa 100 tonnia ensi vuonna, kun me lisätään. Yep. Siinä on se. Ja sitten siinä on myös se, että dieetit on helpompi yleensä, että jos on vaikkapa laktoositoni vegaani, jos on kananmunaton vegaani. Että niinku tosi moni sitten menee sillä vegaaniruoka. Tosi hyvä pointti. Kyllä. Mut mä ymmärrän, just kun sä sanoit aikaisemmin siitä, että se ruoka on ollut mautonta, niin mäkin voin tässä niin kuin ihan mennäänkö 8 vuotta takaperin, niin siitä on tultu tosi paljon eteenpäin. Niin nykyäänhän on tosi maistuvia ja koko ajan tulee vaan parempaa ja parempaa. Mutta mä niin kuin allekirjoitan myös sen sun mauttomuuden, että mä lähdin silloin aika semmosista omista mössöistä liikenteeseen, kun se oikeasti oli tämmönen se vegehyllykaupassa. Kun nyt mä katsoin yksi päivä jo pelkästään sitä, missä on ne niin kuin, kaikki tämmöiset soijajukurtit sun muut, niin kuin maidottomat jukurtit, niin sehän on siis, mä ihan häkellyin, miten iso se oli Prismassa. Se on siis, no ei nyt vielä niiden maitotuotteiden kanssa samassa luokassa, mutta ei ole niin kuin ihan hirveän kaukana. Se oli niin kuin, että se valikoima ja varmasti ne mautkin siellä, tai siis onkin, voin ihan allekirjoittaa senkin, että ne maut on parantunut. Joo, mäkin esimerkiksi niinku, munkin mielestä niinku, koko ajan keksitään just uusia, kaikki niinku, tulee uusia proteiinilähteitä ja mäkin esimerkiksi tykkään esimerkiksi siis soijakaakaosta tosi paljon. Siis se on jopa melkein parempaa kuin se niinku, maitokaakao, play-kaakao, mitä niinku, kaupoissa on. Ja voin myös esimerkiksi komppaa tuohon niinku, esimerkiksi siihen niinku, gluteenittomaan ruokaan. Sekin on sellainen, mistä mä oon niinku, lähtenyt, että siellä on ollut ehkä 3 leipää. Ja nyt on sitten niinku ihan hitsin iso niinku sellainen valikoima kaikkea. Pakasteosasto on ihan täynnä kaikkea. Niin ihan sama on niinku vegaaniruuallakin tosi paljon tultu niinku eteenpäin. Siinä on niinku, koska aikaisemmin puhuttiin siitä etuoikeutettu asema tavallaan, niin helsinkiläiset on Suomessa etuoikeutettuja just tossa. Että on ihan eri asia olla täällä Helsingissä
vegaani kuin jossain Kemiön saarella, missä niin se menekki on niin mitätön, että sinne ei paikallisen K-kauppiaan kannata ottaa sinne mitään vegejuttui hyllyyn ylipäänsä, että se vaan kun niitä ihmisiä on niin vähän. Ja mä uskon, että myös varmasti paljon on semmoista, että kun joku firma lähtee tekemään go-to-markettia, niin se aloittaa se Helsingistä, niin kuin täällä niin kuin Suomessa. Se voi olla, että ehkä 3 isoimmassa kaupungissa tai sitten pelkästään täällä. Katsotaan, meneekö tämä, jos menee, sitten muutkin saa tavallaan. Mulla on kysymys ehkä etenkin teille, että pitäisikö teidän mielestä, kun mietitään ruokaa, nyt me ollaan puhuttu perinteistä, mausta, helppoudesta, tottumuksesta, mutta pitäisikö sen ruoan vastuullisuus, oli se eläinten oikeudet, ihmisoikeudet, ympäristö, ottaa yhtä tärkeäksi tai jopa tärkeämmäksi mittariksi kuin tämmöiset meille mielihyvää tuottavat? Mä ajattelen silleen, että kestävyys pitäisi niin kuin ajatella aina silleen kolmikantana, eli ekologinen, sosiaalinen ja taloudellinen kestävyys. Että kaikki 3 niin kuin pitäisi aina ottaa huomioon. Ja mä näen sen myös niin, että oikein ilman toista ei usein ole toistakaan. Et jos ihmiset ei voi hyvin, niin aika yllättävän harvoin se on sit niinku taloudellisestikaan kovin kestävällä pohjalla se toiminta. Ja sitten taas, jos talous sakkaa ja ihmiset voi huonosti, niin kyllä siellä sit niinku niistä ympäristöarvoistakin niinku heti tavallaan niinku joudutaan sit tinkimään. Tai ei voida ainakaan valita, että tehdään nyt tämä mahdollisimman ekologisesti. Että tavallaan se kaikkien 3 pitää olla. Ja tämä onkin aina silloin just, kun verrataan, kun säkin vertasit aikaisemmin sitä, että vaikka kasvisruoka, kun se tuodaan tuolta, niin joo, ekologisesti se on aina voittaa, mutta sitten taas sosiaalisesti siellä voi olla ihan hullut olot tavallaan verrattuna sitten siihen, mitä täällä on. Ja toisaalta ei tästä tarvitse, kun mennä tuohon Espanjaan, niin siellä tapahtuu jo ihmisoikeusrikkomuksia nimenomaan niin kuin kasvi niin kuin tomaativiljelijöille ja siellä, että sekään ei niin kuin ole ihan niin kuin silleen sosiaalisesti kestävää. Suomessakin on niin kuin verimarjabisnes, mitä media puhuu, että niin kuin mehu yritykselle marjoja keräineet on niin kuin ihmisoikeusrikkomuksia tapahtunut. Että joo, missään nimessä ei vaikka suklaan tai kahvituotanto tai teetuotanto, että ei ne ole mitään semmoisia niin kuin pyhimyksiä tässä, että ilman muuta tämä ihmisoikeuskysymys ei koske pelkästään jotenkin eläintuotantoa tai teurastamotyöntekijöitä tai tilallisia, joilla on niin kuin mielenterveyskriisi tai eläinlääkäreitä. Mä puhun tosi paljon eläinlääkäreiden kanssa ja eläintiloilla työskentelevien ihmisten kanssa, niin siellä puhutaan, että siellä on myös ihmisten mielenterveyskriisi. Ja mun mielestä se, että viljelijöitä pitäisi ottaa paljon paremmin huomioon täällä Suomessa, niin on tosi tärkeää etenkin tässä murroksessa, missä jotkut jää väistämättä jälkeen, kun ei ole vaikka investointivaraa, pankki ei saata myöntää, niin niille pitää tarjota mun mielestä sekä ymmärrystä että taloudellista tukea tässä siirtymässä. Kyllä tuossa niin asetelmassa on tosi paljon hankaluuksia, jos sanotaan, että Suomessa sanotaan, että on karjatilallinen vanhentuva pariskunta, jolla voi olla vaikka 50 lehmää. Toinen pariskunnasta sairastuu, yhtäkkiä yhdellä ihmisellä on nämä 50 lehmää hoidettavana, niin sitten tullaan taas sinne eläimen näkökulmaan, että näin sattuu nyt niin kuin valtavasti ihan niin kuin eläinsuojelurikkomuksia. Se taso ei ole niin kuin kovin korkea, mikä lasketaan eläinsuojelurikkomuksiksi, mutta sekin niin kuin ylittyy nyt niin kuin huolestuttavan usein, koska nimenomaan karjatilallisilla menee taloudellisesti huonosti ja tätä niin kuin kuulee jatkuvasti, että on niin kuin todella hankalaa ensin taloudellisesti, mielenterveydellisesti ja sitten alkaa vaikuttamaan aivan kaikkeen. Ja loppupelissä ne on ihmiset kärsii, mutta niin kuin ei unohdeta niitä eläinuhreja, jotka niin kuin jo niin kuin, rakenteellisesti ovat siellä kärsimässä. Väitän näin, mutta vielä niin sitten niin ekstraa sen takia, että sille karjatilallisella menee huonosti. Joo, semmoista suoranaista ihmiskauppaa täällä nyt hirveän paljon ei, vaikka nämä verimarjat nyt sinällään, niin että se ei täällä ihan niin suurta ongelmaa tuota, mutta sitten tosiaan, niin että tuosta kun mennään Espanjaan, että ihan Euroopassakin on jo semmoista, että on ihan hulluna porukkaa, ihan ihmiskauppatason niin kuin, korvaus ja sitten eletään siellä hökkelikylissä tavallaan niiden viljelmien ulkopuolella. Et ei se tarvitse eläintuotantoa, että niin kuin kärsimystä syntyy. Eläintuotannossa tietty suurin kärsijä on ne eläimet ja sitten taas niin kuin kasvien puolella niin helposti saattaa olla sitten ne ihmiset, jotka kärsii siellä.
Et kaikki nämä pitäisi saada kuntoon kyllä. Sitten monesti tulee sellainen just noista tomaateista, että helposti ajatellaan niin, että nyt kun kun mä esimerkiksi siirryn sekaruokavaliosta vegaaniruokavalioon, niin mä korvaisin näillä tomaateilla nyt niin kuin nämä mun liha-ateriat, niin mun tomaattien kulutus on pysynyt ihan samana. Mä oon pyrkinyt korvaamaan parhaani mukaan esimerkiksi suomalaisella härkäpavulla, josta saa tosi paljon hyviä tuotteita, ja esimerkiksi suomalaisella kauralla. Näitä aterioita, joita mä silloin niin kuin sekasyöjänä söin, että helposti menee siihen, että nyt banaaneja, avokadoja ja tomaatteja vaan roudataan jostain maailmalta, mutta se ei yleensä mene niin. Mullakin on kotimaisuusaste noussut, kun mä oon korvannut sen valkoisen riisin suomalaisella kauralla ja ruokaohralla ja monia muita tämmöisiä niin proteiineja myös siirtynyt niin suomalaisiin. Kotimaisuusasteen nosto olisi niin kuin kaikin puolin hyvä. Et kyllä se aina jos tuodaan jostain kauempaa, niin on tosi vaikea jäljittää, että mitä siellä oikeasti tapahtuu. Et se on niin kuin ihmisoikeusasia suosia suomalaista tässä kohtaa tavallaan. Mä oon Julia-Liisa, liiketalouden tradenomin opiskelija Haakaheliasta. Mä tykkään syödä lihaa, tai se on mun mielestä hyvää. Ja mä koen ehkä, että mä en ole niinku itse valinnut sitä, miksi mä oon päätynyt tähän, vaan se on ehkä tullut niinku koulun penkiltä, koska mulla on keliakia todettu tuossa 10 vuotta sitten, jonka takia sitten niinku mä en ole saanut syödä niin paljon lihaa koulussa. Ruokavalio, joka sisältää lihaa, mahdollistaa paremmat treenaustulokset. Niin, no jos osaa niin ostaa ruokavalion oikein, niin ei siinä nyt tänä päivänä oikein mitään eroa ole. B-vitamiinin lisä taitaa olla ainoa, mitä niin kuin tarvii niin kuin ekstraa miettiä sitten. Niin, esimerkiksi se, mitä niinku, mä oon ymmärtänyt jostain esimerkiksi linsseistä tai jostain pavuista, niin niissähän saattaa just olla esimerkiksi tosi paljon enemmän näitä proteiini- tai risiä tai jotain muita, mitä lihassa. Ja sitten mitä näkee tuolla jotain niin kuin, soijajugurttia tai jotain tällaista, niin niissäkin saattaa just olla paljon enemmän just grammoja proteiinia tai jotain muuta kuin niissä perusmaitorahkassa. Niin, linssit, erilaiset palkokasvit on tosi hyviä. Raudan lähteet, totta kai on myös proteiinilähteitä ja niin kasvipohjaisia proteiinilähteitä on niin valtavasti. Mietin vaikka yksi, mistä mä tykkään, semmoinen vehnäpohjainen, sen suomalaisille vähän tuntematon seitan, mutta niin Aasiassa se on pitkä historia, sillä on mitä 36 grammaa proteiinia per 100 grammaa. Sitten tofussa on 20, eli sama kuin jauhelihassa. Herniksessä, mistä puhuit aikaisemmin, herneproteiini, siinä oli 20 grammaa. Niin me puhutaan samasta ja sitten kun syö monipuolisesti, niin kuin kaikki meidän pitäisikin, niin siinä ei ole mitään hätää, että myös salimaket pärjää. Ja meillä taitaa olla yksi tällainen täällä. Vähän Ai saa katsota. Okei. Joo. Joo, siis mä oon samaa mieltä, että joutuisi niinku oikeasti melkein varmaan tekemään töitä, että saisi jotkut vajavaisuudet tällä niinku ihan perusruokavaliolla vähän niinku pienellä pohdinnalla. Ja niin kuin sanoin, että B12 pitää vegaanin miettiä, on niinku muutamat jutut, mitä pitää niinku hanskata. Mutta jos tullaan niinku siihen bodaamiseen, treenaamiseen tai mihinkä tahansa niinku harrastukseen, missä meillä on jotenkin olisi niinku eläin niinku hyväksi käytettävänä, olisi sitten niinku just niinku jos sä syöt lihaa vaan sen takia, että sä pystyt bodaamaan enemmän, saisit vähän niin kuin tämän verran enemmän gainseja hypoteettisesti, niin silti mä kyllä tuun takaisin siihen niin kuin eläimen näkökulmaan. Että onko se sun harrastus ja niin kuin pieni, niin kuin hyvin hypoteettinen pieni parannus siinä sun harrastuksessa sen arvoinen, että eläin kuolee, niin mun mielestä ei ole. Joo, ja mä kun podailen, niin monesti vaikka tässä nyt puhuttiinkin yleisesti niin kuin urheilusta, niin mä monesti kohtaan semmoisen väitteen, että vegaani ei voi kasvattaa lihaksia ja sitä tulee niin kuin tosi paljon ja mä oon lähtenyt otin hommakseni lähteä niin kuin todistamaan, että näin asia ei ole. Kuitenkin siitä hetkestä ennen kuin mä ryhdyin kasvissyöjäksi, eli siitä on 8 vuotta, ja sitten
myöhemmin siirryin vegaaniksi, siitä on nyt noin vähän reilu 6 vuotta, niin silloin 8 vuoden takaa niin olin 10 kiloa kevyempi. Ja mä en ole tehnyt sellaisia niin kuin sieltä asti, olisi ollut tosi hyvä ottaa kehon koostumusmittauksia tällaisia, niin sieltä mulla niin pitkälti ei ole, mutta nyt kun tämä niin kuumeni tämä aihe tässä niin kuin viime vuosien varrella, niin mä päätin, että mä menen tammikuussa noihin kehon koostumusmittauksiin sellaisiin laajoihin. Ja sitten mä katsoin, että no nyt kun mä, tiedätkö, että mulla on hyvä pohja, mutta nyt mä vaatin, että se reenaan kovaa ja optimoin mun syömiset ja muut ja katson, että se on niin kuin sellaista, että se tukee lihasmassan kasvatusta. Ja sitten mä menin seuraaviin mittauksiin huhtikuussa, eli ne oli tämän vuoden puolella 2025, niin 4 kuukaudessa niin oli tullut 1,5 kiloa lisää lihasta ja rasvaa oli palannut 2,2 kiloa. Eli just sitä, mitä haetaan. Mä söin paljon, reenasin kovaa, mutta silti paino ei kasvanut. Paino vähän laski, lihasta tuli, mutta rasvaa lähti samalla. Ja sit mä oon itse just huomannut, mistä nyt paljon puhutaan tällä hetkellä, niin just se palautuminen, kun runsas lihansyönti voi lisätä niin kuin kehon matala-asteista tulehdusta, mikä sitten voi häiritä jonkun verran palautumista, niin sitten kun vegaanit syö, jos ne vähän keskittyy siihen ruokavalioon, niin paljon just tulee antioksidantteja, vitamiineja, niin nämä suojaa just niiltä siltä matala-asteiselta tulehdukselta, niin on nyt perusteltu ja sitä tutkitaan nyt paljon, että onko näin, että pystyy vegaaniruokavaliolla palautumaan nopeammin kuin sekasyöjän ruokavaliolla, kun sitä lihaa ei ole siellä. Joo, kyllä se kasvisruokavaliolla on pääsääntöisesti joutunut muinaisajan gladiaattoritkin pärjäilemään. Ja siitä mä olin joskus mielestäni törmännyt sellaiseen tutkimukseen, missä oli tutkittu sitä, että miten esimerkiksi kun he sai paljon niin kuin tuommoisia vaurioita luihin esimerkiksi tai tuli murtumia ja muita, niin se luu itse asiassa sillä aika kasvispainotteisella ruokavaliolla niin parani paljon paremmin ne haavat versus se, niin että sulla on niin kuin esimerkiksi maitopohjainen ruokavalio ja se luutuu nopeasti, mutta sitten se jää heikommaksi. Joku tämmöinen näin. Nyt on tosi pitkä aika, kun mä olen tämmöisen törmännyt. Olisiko ollut jossain tieteenkuvalehdestä tai jossain. Sinänsä mun mielestä on vähän lapsellinenkin ajatus, että se mitä sä syöt olisi niin kuin merkityksellinen niiden tulosten kannalta. Tavallaan mä en niin kuin näe, että se olisi niin kuin yksinomaisesti parempi tai huonompi, vaan niin kuin, jos mä syön nyt jotain naudanpihviä, niin mun ei tietysti kannata overloadata sitä. Sehän on se ongelma, että ihmiset syö niin kuin hirveästi ylitarpeesta lihaa. Mutta se, että sä syöt sitä kohtuullisissa määrin ja sitten sen lisäksi sä syöt kasviksi, niin mä uskon, että saa samat edut, niin kuin, että on niitä antioksidantteja ja niin kuin sillä tavalla, niin kuin just, että ei tule mitään tulehdusta niin helposti. Mutta sitten miettii vaikka semmoista henkilöä, joka on niin kuin, jonka elimistö on tottunut niin kuin tietynlaiseen ruokavalioon, niin miten se sitten sulattaa sitä. Et lähtökohtaisesti mä pidän niin kuin aina vähän huonona, niin kuin ajattelen niin, että jos nyt ajattelee, että se mikrobiomisto siellä elimistössä kehittyy sinne johonkin 4 ikävuoteen asti tai jotain vastaavaa, niin ihminen luultavasti sulattaa sitä ruokaa kaikkein helpoiten, mitä se on siihen asti syönyt. Ja jos se ei merkittävästi jotenkin, kuinka paljon se muuttuu sitä aikuisena, mun käsittääkseni ei hirveän paljon, että tavallaan sit se kyky tavallaan sulattaa erilaisia ruoka-aineita, niin se pitäisi niinku kouluttaa ihan pienestä asti ihmiselle. Ja niin kuin sä just sanoit niistä niin kuin proteiinista, niin kasviksista löytyy kaikki välttämättömät aminohapot. Se on tietty helppo ratkaisu. Se liha on helppo ratkaisu toki, koska se tulee, niin kuin, siinä on kaikki ne tarvittavat lähtökohtaisesti se aminohappokoostumus, mutta pienellä yhdistelyllä, ja jos sä treenaat jotain kehonrakennusta tai sä oot joku kamppailija tai joku, niin jokaisen urheilijan pitää tietää sen verran ruokavalion päälle, että se ei voi olla mikään este todellisuudessa niin kuin tuloksille. Ja päivän aikanahan kun syö eri lähteistä just täysjääviljoja, sit palkokasveja, niin se on jo sillä ratkaistu, että saa ne kaikki välttämättömät aminohapot. Et ei niitä tarvitse yhdellä aterialla syödä, vaan riittää, että sä syöt ne niin kuin saman päivän aikana.
Niin, ihmiset, siinä on sellainen väärinkäsitys, että ajatellaan, että ei ole tiettyjä aminohappoja, vaan niin, että ne puuttuu kokonaan niin kuin tietyistä ruuista. Ja niin kasvipohjaisiakin proteiinilähteitä on, missä niin kuin on kaikkia ja riittävän verran. Ja sitten on jossain, missä hei, tässä on liian vähän tätä, no korvaa sitä vaikka täysyvä, tai niin kuin lisää siihen täysyvä riisi, niin se on riittävä. Ja mietin, että meillä on viime olympialaiset, missä oli Pariisissa, eikö ollut? Ja siellä oli olympiavoittajina niin kuin vegaaneja, kasvissyöjiä, niin mä veikkaan, että niin kun jos olympiatason urheilijat pärjää, niin mä veikkaan, että kyllä mun on pakko pärjätä. Ja mä ajattelen, että okei, mitä jos tässä istuisi joku, joka on sellainen, no Pavel, entä testot, soijatissit ja niin kun, mites kaikki, niin mä olin tilannut Puhtiin semmoiset verikokeet ja mä kävin siellä ja siellä tuli niin 25/25 kaikki viita-arvoissa. Niin me tarvitaan samaan aikaan sekä tutkimustietoa, että kyllä kasvipohjaisempi on aina, niin kuin tutkijat sanoo, että niin kuin suolistosyöpä riski pienenee, mitä enemmän sä syöt kasvipohjaisesti. Kakkostyypin diabetes riski pienenee, mitä enemmän syö. Ja niin kuin sydän- ja verisuonisairaudet, mistä puhuttiin, niin me tarvitaan sekä tämmöisiä anekdootteja, niin kuin haba isompi kuin mun koko yläkroppa, sekä tutkijat, jotka sit, niin kuin niiden kehorakennus ei ole niin merkittävä. On siinä tiettyjä niin kuin negatiivisiakin pointteja tavallaan, että jos miettii niin kuin sitä kasvisruokaa, nyt tuotte esiin tätä puhtautta ja tätä, että niissä on antioksidantteja enemmän ja muuta. Mutta sitten taas toisaalta myös kasvit on aika alttiita semmoisille, että jos esimerkiksi maaperässä on jotain elohopeaa tai jotain muuta vastaavaa, niin ne niin kuin tulee suoraan siihen kasviin, kun taas jos se tavallaan tulee johonkin lehmän kokoiseen eläimeen, niin sen, sieltä sitten jo suodattuu niin kuin ennen pitkää pois. Et tietyt jäämät kyllä jää, mutta kyllä lähtökohtaisesti niin kuin eläimissä sit varmaan antibioottijäämä on niin kuin se, mikä on niin kuin oikeasti huolestuttava asia tällä hetkellä, mutta noin niin kuin muuten periaatteessa niin tämmöisiä riskejä tavallaan niin kuin kasveissa on. Ja tiettyyn ruokavalioon niin kuin aika useinhan ihmiset niin kuin urheilijat on tietty asia erikseen, mutta tavalliset ihmiset, niin ne aika usein päätyy syömään yksipuolisesti, riippumatta siitä, syöks ne kasvisruokaa vai sekaruokaa vai mitä ruokaa ne syö. Ja silloin sitten aika helposti siellä saattaa korostua joku, ja sitten jos se sattuu olla semmoinen ruoka-aine, missä on jotain jäämää tyypillisesti ja aina ostetaan samasta paikasta, niin silloin siinä voi olla niin kuin jotain tämmöisiä haittoja. Mä ehkä haastan, että kuinka realistista täällä on, että, niin kun, että tulee tämä niin kun jäämäongelma, kun mietin, että ellei sä vedä pellavan siemeniä niin kuin kilo, niin sit niin kuin ruokavirasto ei suosittele. Siis just noita tulee, siis nimenomaan ton tyyppisiä, että innostutaan nyt jostain tällaisesta siemenestä ja sitä laitetaan koko ajan joka paikkaan. Siemenet ehkä onkin kaikkein pahimpia tossa. Siksi niissä on sitten niinku suositukset, että ruokavirasto sanoo, että älä syö 2 ruokalusikallista tiettyjä siemeniä. Niinku, mutta sitten tässäkin pitää muistaa, että okei, meillä on paljon suurempi uhka on niinku pandemia, mitä tapahtuu, ja kun puhutaan nyt vaikkapa lintuinfluenssasta, mitä on Jenkeissä tällä hetkellä, miksi siellä kananmunat on niin kalliita, niin Suomessakin meillä on, mä katsoin kartasta, niin 80 kilometrin säteellä siipikarjatuotanto niin keskittynyt niin valtavia tehotuotantolaitoksia siellä, niin mitä jos tulee pandemiariski? Meillä on turkistuotanto, niin kuin tiedetään, että hei, ruokavirasto jo sanoo, että se on jatkuva riski, niin eläintuotannossa se on se. Ja kun mä oon haastatellut tutkijoita, jotka on niin virologeja ja työskentelee näiden parissa, niin ne sanoo, että tämä on meidän semmoinen niin sokea piste. Mun käsitys, mä en tiedä onko mä oikeassa, mutta mun käsitys on, että kasvien viljelyä ei ollenkaan samassa mittakaavassa valvota kuin sitten taas eläinpuolta. Et se just, että jos sieltä löytyy joku salmonella, niin siellä on selkeät prosessit, mitä tapahtuu, jos sieltä löytyy yksikin ja pistotarkastuksia tehdään ja muuta. Mutta en ole koskaan kuullut, että johonkin tomaatteihin mentäisiin tekee jotain testejä. On ollut tyyli joku Lidlissä tuli sellainen, että jossain salaatissa. Niin kuin kaupassa. Joo. Niin, mutta se on, mä tarkoitan tuotantopuolella. Joo, siis niin kuin jossain välissä ennen kuin se on päätynyt kauppaan, niin niitä testataan. Ja sitten siinä on päätetty, että hei, vedetään nämä nyt myynnistä, koska siellä oli liian korkeat tietyt tasot. En osaa sanoa nyt niin kuin kuinka paljon, mutta niitäkin testataan. Ja jälleen kerran tullaan siihen, että useinhan tämä johtuu siihen, että eläintuotanto ja kasviviljely on liian lähekkäin. Lanta ja eläimen sonnat valuu sinne kasvien niin kuin joukkoon ja sitten sitä kautta tarttuu.
Ja ehkä mä nostaisin vielä tässä, niin usein tämä keskustelu lihansyönti versus vegaani menee aika usein niihin ihan yksittäisiin hivenaineisiin ja saako nyt niin kuin tietyn milligramman tota tai tätä. Ja sitten se on niin kuin todella helppo selvittää nykyään. Niin kuin viitattiin, että meillä on informaatiota enemmän kuin voi, niin googlaat sen niin kuin tietyn ainesosan ja vegan source siihen perään, niin saat aika hyvin niin kuin jo päästä kärrylle, että miten sä voit niin kuin tehdä. Että jos sä oot huolissasi jostain hivenaineesta, niin varmistat, että se niin kuin toimii. Ja sitten niin kuin se, kun mennään liian syvälle niin kuin näihin asioihin, niin totta kai ne on tärkeitä, mutta sitten vaan unohtuu se kokonaisuus, se, niin kuin se järkyttävä koneisto, mikä me ollaan rakennettu sen ympärillä, että nyt niin kuin sitä ei voi perustella nyt sillä niin kuin tietyllä, että sä joudut pikkasen suunnittelemaan. Kaikkihan meidän pitää pikkasen suunnitella vähintään meidän ruokavaliota. Yhtäläisesti lihasyöjä joutuu miettimään, että mistä se saa tarpeeksi C-vitamiinia. Jos se olisi täysin karnivori. Ja kaikki me otetaan D-vitamiinia täällä Suomessa, kun Toivottavasti aurinko riitä, että kaikki me joudutaan vähän suunnittelemaan. Ja suolelliset on jodi. Juuri nimenomaan jodi. Ja nimenomaan B12 on vegaanille tärkeää. Nämä on niin semmoisia asioita, että okei, mä ainakin toivon, että kaikki vegaanitkin niin tiedostaa näin. Voisi ajatella, että olisi niin tämä on hypoteesi, että terveystietoisempia vegaanit tai ovat joutuneet selvittämään enemmän kuin sitten NS peruslihansyöjä. Tämä nyt on hypoteesi. Mutta siinä mielessä niin ei löydy hirveästi ongelmia nyt näistä että vajavaisuuksista on niin aika turha siinä mielessä huolehtia, kun on miettinyt nämä pari juttua. Alright. Se oli viimeinen kysymys. Joo. Jääkö mitään vielä? Niin, jäikö jotain hampaankoloa, niin tulee vielä. Saanko mä yhden ottaa? Me puhuttiin tuossa tauollakin vähän, että löydettäisikö me yksi konsensus siitä, kun nyt tämä on niin kuin hot topic ja on pieni momentum, turkistarhaus. Tämä nyt ei liity lihaan, mutta niin kuin eläintuotantoon. Niin tästä mä haluaisin, että tästä me löydettäisiin niin kuin se konsensus, että ollaanko me samaa mieltä, että turkistarhaus pitäisi kieltää? Oletteko sitä mieltä? Kyllä mä melkein sitä kieltäisin, joo. En mä näe oikein mitään syytä tänä päivänä enää. Joo. Ei ole niin kuin nahkaa, ei ole ylivoimainen materiaali oikein missään kuitenkaan enää. Niin aika paljon on niinku vegaaninahkaa tai sanotaan silleen, niinku, että on tehty niinku polyesteri eli niinku muovipohjaisesti. Niin, mun mielestä. Tai luontomateriaalista, siellä käytetään niin jotain sienirihmastoa tai jotain ruoan tiettyjä niin jätteitä, mitä pystyy niin pinnottamaan ja myymään. Niin, ja toki kehittyy koko ajan. Joo. Jos se yhtäkkiä lakkautettaisiin, niin se kehittyisi vielä nopeammin. Että sitten olisi yhtäkkiä vielä suurempi intressi saada joku korvaava niin taso. Korvaavia löytyy. Sitten kun me miettii vielä sitä eläimen näkökulmaa, että siellä eletään pienissä häkeissä, missä ei niin mitään mahdollisuuksia elää lajityypillistä elämää, niin ehkä se mun viimeinen kysymys on, että jos turkistarhaus on niin kuin ei ok, niin mikä on se olennainen ero, mikä tekee lihan tuotannosta? Jos me voidaan kumminkin verrata, että eläimet elää suhteellisen yhtä surkeissa oloissa sekä turkistarhoilla että lihatuotannossa. Niin miten te näette, että mikä on se ero, että turkistarhaus ei ole ok, mutta lihantuotanto olisi ok? No, mulla ainakin henkilökohtaisesti se ruoan just, että kyllähän siinä sitten varmaan niin kuin päädytään tämmöisiin hedonistisiin niin kuin perusteluihin. Eli kyllä se mulle se ruoan maku on kuitenkin niin kuin tosi keskeinen osa mun niin kuin kokemusta siitä, että millaista mun elämä on ja elämänlaatu tavallaan. Että sit se, te varmaan tykkäätte kasvisruuasta, mä uskon, joten teidän on ollut helppo ehkä pysyä siinä. Jos ihmisellä on niin kuin toinen kokemus siitä, että maistuu pahvilta tai on aina vähän semmoista, aina vähän jää niin kuin kakkoseksi tavallaan, niin se tuntuu aika kurjalta. Joo, mullakin sille ihmisen pitää syödä, niin kuin se on se niin kuin juttu. Ja just toi niin kuin se, että olen tottunut syömään lihaa, mä tykkään niin kuin maultani, se pidän, että se on niinku parempi kuin ehkä noi teidän kasvisversiot lihasta, niin koen ehkä sen sillä tavalla niinku paremman makusena sen lihan. Ja mä en tiedä, onko mä nyt niinku väärässä turkistarhauksesta, että se on silleen niinku enemmän silleen niinku johonkin niinku vaatteisiin. Niin, siis että minähän niinku käytännössä voin valita silleen muodin ja silleen niinku se ei estä minua niinku elämästä. Se tuntuu kauhean vähäpätöiseltä, kun jos muutenkin käytät mieluummin farkkutakkia. Ei mun tarvitse pukeutua kuin jotkut 1800-luvun prinssit niinku just siihen turkikseen,
Tai silleen, niin kuin, että ei mun tarvitse niin kuin lesota sillä, että hei, että tää on muuten niin kuin jotain oikeeta turkista. Että niin kuin, nykypäivänä melkein se näyttää ihan samalta, onko se tekoturkis tai niin kuin. Mitä mieltä olette, kun joku voisi sanoa, että jolle liha ei ole niin tärkeä, jonka identiteetti on vaikka turkiksiin pukeutuminen, niin se sanoo, että no mä testailin noita muita, mutta turkis on se ykkönen, niin mä pidän. Niin pidättekö te tämmöiset niin kuin mielihyvä perustelut sit riittävinä? No mun mielestä se ei ole ihan samalla mielihyvä perustelu, koska kuitenkin ihmisen pitää syödä ihan joka päivä. Että tavallaan se ruoka tulee vastaan, jos sulla on kokemus, että siitä puuttuu jotain joka päivä, niin onhan se niin kuin erilainen kokemus. Ja mä en usko, että semmoista ihmistä ehkä löytyy, mikä pelkästään nahkaan haluaa. Niin. Tai siis, mikä se... En ole törmännyt koskaan tällaisen fiksaatioon, mutta jos jollain semmoinen hyperfiksaatio on, niin onneksi maailmassa on vielä valmiiksi lahdattuja eläimiä, että sieltä varmaan se tarve saadaan sille yhdelle täytettyä. Mä oon myös ajatellut niin, että ehkä mulle kuitenkin 40-vuotiaana miehenä, niin ehkä mun ei tarvi muuttaa mun ruokavaliota ihan hirveästi, jotta maailma pelastuu, vaan se riittää, että esimerkiksi mun lapset kykenee syömään kasvisruokaa ja tykkäämään siitä. Et sitä mä oon kuitenkin pyrkinyt niin kuin myös. Miten se sun näyttämä esimerkki? Eikö sen luulisi olevan aika iso osa sitä, mitä sun lapset syö? No, kyllähän varmaan jossain määrin, mutta kyllä mä niinku ajattelen, että aika monessa asiassa meidän nuoret on paljon fiksumpia kuin me aikuiset. Et 80-luvulla oli tapana, että meidän teinit, tai siis minä teininä, niin siihen aikaan vielä, niin kuin, se oli jonkun tutkimuksen mukaan, niin taisi olla niin, että nämä lama-ajan lapset on niin kuin maailman niin kuin eniten alkoholia käyttäneitä teinejä ikinä niin kuin Suomessa. Että tavallaan se oli niin kuin joka viikonloppuista rälläämistä. Mutta ei esimerkiksi mun niin kuin vasta 18-vuotiaaksi tullut niin kuin tytär, niin ei hänellä ole niin kuin ollenkaan tuollaisia mielenkiinnon kohteita niin kuin samassa määrin. Et ehkä ei. Just näin. Ja nuorissa se toivo elää. Ehkä tuo voisi niputtaa siihen, että se ei ole niin tarve, se turkis, niin tässä Pavel niin otti sen logiikan ja käytti sitä toisessa tilanteessa osoittaakseen, että se ei ehkä kyllä pidä. Että se on niin tarve, tai se ei ole tarve, vaan se on niin tahtotila syödä lihaa useimmilla ihmisillä. Niin se ehkä niin tätä kautta sitä... Tai makupreferenssi. Ja sitten siinä menee, että onko oma makupreferenssi eläinten elämän ja ehkä se kuolema ei ole mun mielestä suurin ongelma sillä teurastamalla, se on niin jättämäinen ongelma, vaan se kuinka pitkään, minkälaisissa olosuhteissa, stresseissä sieltä puree, niin kuin joka toinen sika puree, joka toiselle siellä on purtu saparo, eli niin kuin häntä, niin se näkyy, että kuinka iso ongelma on. Niin sitten kun keskimäärin suomalainen kuluttaja niin kuin syö 83 eläintä vuodessa, niin sitten se on sellainen, että minä tykkään lihasta ja näin ollen 83 eläintä joutuu elämään tällaista elämää ja kuolla mun takia. Niin se on se mulle, niin kuin, miksi minä en pystynyt enää perustelemaan, että mä en pysty mun takia. Mä siis pidin lihasta tosi paljon. Mä ryhdyin vegetaristiksi syömässä mun lempipizzaa, pepperoni-pizzaa. Että niin kuin, mä pitäisin lihan mausta vieläkin ja mozzarellaa kaipaan. Mutta sitten mä en itse pysty perustelemaan, että mä pystyisin tekemään sen. Ja tää ei ole niin dissi sua tai sua kohtaan millään tavalla, vaan oma näkemys. Tämä on mullakin tää jo aiemmin mainittu nahkarotsi. Mutta mä oon ostanut sen käytettynä kuitenkin. Että kyllä niin sit taas niin kun, että se tavallaan niin se turkiksen kohdalla vaan ei ole niin kun, en koe, että kenenkään tarvitsisi lähtökohtaisesti pitää vain just sitä, mutta niin kuin vain nahkaa päällään, jos niin kuin, en vaan näe sitä, että ei se tule niin kuin joka kerta, kun sä lähdet ulos, niin sulle ei tule joka kerta mieleen, että voi vitsi, kun tässä nyt olisi tuo nahkatakki. Jollekin voi tulla. Mutta mä käytin tätä vaan niin kuin esimerkkinä, otin sen sieltä kontekstista ja toin sen lihansyönnin kontekstiin. Joo. Se on kyllä se toistuvuus, niin kuin se frekvenssi, kun usein se tilanne tulee vastaan, niin kyllä silläkin on mun mielestä iso merkitys. Ja sitten muutenkin, niin kuin, siis myös niin kuin kaikki ruokariippuvuudet ja tämmöistä, ne on niin kuin maailman vaikeimmin hoidettavia sairauksia sen takia, koska ihmisen pitää syödä ja se tulee jatkuvasti se tilanne vastaan. Ja juusto on koukuttavaa. Niin. Et mäkin olin sellainen, että miten mä voin ikinä luopua juustosta. Sitten mulla meni pari viikkoa, sitten mä sellainen, että
kun mä en syönyt juustoa. Mä ostin Oltermannin, sitten mä sanoin, että tämähän se pierulta. Ja niin kuin, et meillä muuttuu tosi paljon meidän makutottumukset. Mä en rehellisesti tiedä, että tykkäisikö mä pepperonista enää. Joo, maku muuttuu kyllä. Joo. Ja se, kun se tulee koko ajan esiin, niin sen takia ne numerot onkin niin kuin siinä aivan niin kuin järisyttäviä. Ja vaikka sä nyt itse syöt vain ne sun omat lounaat, mutta sitten sä oot osa sitä isompaa 80 miljoonaa eläintä Suomessa ja kaloja edes lasketa siihen mukaan. Ja 80 miljardia koko globaalisti. Niin sitten kun näkee sen jotenkin sen ison kuvan ja sitten nyt en tarkoita teitä, vaan ylipäänsä, että jokainen tekee sitten sen päätöksen, että haluatko sä olla osa sitä 80 miljoonan ongelmaa vai tehdä jotain asioita sitä vastaan. Niin mä haluaisin just komppaa tuohon siitä, mitä meinasit niinku sanoa, että niitä turkiksiahan voi niinku esimerkiksi kierrättää esimerkiksi niinku vaatteissa ja muuta tällaista, mutta kierrätät sitten se lihaa, minkä sä niinku syöt. Että sitä ei sitten enää niinku voi laittaa mihinkään kiertotaloukseeen tai mihinkään muuhun tällaiseen. Ei, paitsi huussia ja kompostia. Niin, se sun toukkasi. Siinä tapauksessa. Mutta ehkä nyt jos me otetaan tämmönen niinku, mä tiedän, että itänaapurista tulee paljon, missä on niinku turkis, niinku nyt, mä oon Lappeenrannasta, niin siellä oli turkiskauppoja, ei siellä kyllä suomalaiset käynyt, niinku venäläiset. Niin tavallaan se, että sen ostaa, niin vaikka sen kierrättää tai antaa niinku jälkeläiselleen, niin tavallaan niinku se tuki, rahallinen tuki sille turkistuottajalle, joka niinku meni sit monen askeleen kautta, on jo tehty. Ja ehkä tässä se niinku kritiikki ei ole sellainen, että mitä sille tapahtuu, tai eläin kiittää, että okei, käytit kokonaan minut nyt hyödyksi, vaan se, että me, niin kuin mitä Jussi ehkä yritti jossain kiinni, niin samaa mieltä tässä, että me päätetään, että tuetaanko me eläintuotantoa, ja ehkä tällaista tuotantoa, mistä me ollaan puhuttu, mikä nyt tehotuotantoa se on, vai halutaanko me etsiä tähän muita ratkaisuja. Ja se on aina myös se, että me voidaan tukea myös sitä suomalaista viljelijää, joka tuottaa vaikkapa jotain kaurapullia tai ihan vaan kauraa, joka on myös proteiinipitoinen. Ja se on aina niin kuin piippaus kassalla, että kumpaa mä haluan tukea. Ja mä toivon, että tämmöinen niin kuin inspiroi enemmän ihmisiä kuin että lamauttaa, että hitto mä oon tehnyt väärin ja mä oon paha ihminen, vaan ei, se voi aloittaa vaikka huomenna. Tee eri päätös ja se on niin mahtavaa. Se olisi hyvä, jos noissa maataloustuissa just mietittäisiin silleen, että sä voisit saada esimerkiksi korkeampaa maataloustukea, jos sä kasvatat niin kuin ihmisille syötävää sen sijaan, että se menee rehuksi. Tai olisi joku tämmöinen joku verokannustin tai veronalennus tai joku muu vastaava. Niin kuin kuluttajille vaikka terveellisempi ruokavalio, niin se, että hevihyllyllä menee suurin osa kuitista, kun tomaatti, paprika, kaikki tämmöiset ei ole mitään halpoja. Tosta me ollaan samaa mieltä. Nice. Tämä oli hyvä lopetus. Siis musta tuntuu, että lopussa tuli myös semmoista, mitä varmaan kuuntelijat kaipasivat tosi paljon, eli semmoista niin kuin eettistä, niin kuin, en debatointia, mutta sellainen, että halus kuulla, että no mitä te nyt olette mieltä tästä.